Siinä vaiheessa, kun heitä yksitellen rupeaa sieltä tulee, en mä tiedä. Moikka. No oot tässä komea. Sepä. Miekäs. Ihana. Sulla on ihanat silmät. Final Fantasy VII on monella mittakaavalla aivan käsittämätön merkkipaalu niin Final Fantasy-sarjan kuin videopelien historiikissa. Sen onnistui aikansa teknologialla lyömään putkitelkan elektronitykistä ulos sellaista näköhermojen karkkipaukkua. Kahtokaa nyt jumalauta noita tissejä. Ei vittu, ne näyttää siltä, että ne repee irti hetkenä minä hyvänsä. Ja tarinan kerrontaa, joka kasvattaisi Kaljuillekin hiukset ja vielä yli 20 vuotta myöhemmin sen ensi kertaa pelaavan itkemään silmänsä päästä. Tämän lisäksi sarjan teoksista yksikään muu ei ole saanut kansakuntaa jakautumaan näin erilaisiin leireihin, joissa joko tuntee lukeutumansa kapeakatseisen ylihypettäjän tai pelin maanrakoon piäksemän haalareihin. Sillä on tunnettua, että jos jokin on todella suosittu ja menestyvä, on se automaattisesti paskaa. Disclaimerina todettakoon, että itse aikanaan jopa hieman lukeudun jälkimmäiseen kategoriaan, vältellen peliä mainstream-kikkareena. Toisin sanoen sisäinen hipsterini huusi stunttiseis. Siinä se nyt on! Hipsterin perkele! Odotukset olisivat olleet niin isot, että pettyisin tavalla tai toisella. Tästä ajatusmallista 7 vuotta eteenpäin ja 23 vuotta alkuperäisen pelin julkaisusta sekä puolisen tusinaa Final Fantasyä vyön alla, täysin mitään ennakkoluuloja tai odotuksia pamahtaisi käyntiin päin helvettiä toimiva Steam-versio Final Fantasy 7. Jonka universumissa teknologian kehitys on itse saatanan keksintö, spermapankki is the next best thing ja kolmiodraama ihan ei. Vaikka sarjan 6. eepoksessa tällä teemalla flirttailtiinkin huomattavasti, ensimmäistä kertaa tupla-äävän historiassa saivat ritarit sekä syvät että leveät salit lopputilin ja kapitalisti paskavallan valtikan. Jotta tässä Iisakin kirkon ensimmäisessä osassa olisi edes tallahasseessa hallatin verran järkeä, on pienen historiatunnin aika, tai pikemminkin tulevaisuuden. Pitää kuitenkin muistaa, että elämme läpi omia muistojamme tulevaisuuden itsestämme. Osa katsojista todennäköisesti ei ole edes jaksanut katsoa näin pitkälle, joten voin vannoutuneena Bugenhagenina ja joka paikan tietäjänä todeta, että hyvällä todennäköisyydellä ilman epäilystäkään. Hei, kuunnelkaa nyt! Näin pitää keskittyä. Mä olen nähnyt tosi paljon vaivaa näiden tekemisessä. Mä valvoin 7 viikkoa kirjoittaisi näitä. Keskittykää. Eli älkäämme kuvitelko elävämme sfäärin päällä, vaan ikuinen koneisto, joka omaa illuusion johdattaa meitä alkupisteeseen. Alkupiste ei ole suinkaan vuosi 1997. Kuka onkaan piilossa puun takana? Cutest fucking thing I've ever seen in my entire life. Jolloin planeettaa järsyttävä peli meteoriitin lailla pamahti kauppojen hyllyille. Vaan Shaisha alkaa roiskua pitkin seiniä jo 2000 vuotta aikaisemmin. Ei siis sen hipin toimesta, jonka teeposetuksia näkee vanhojen ja lahojen tönöjen katolla, vaan mystisen avaruudesta tulleen olion, joka pamahti Gaiakoon kamaralle vieden lähes kaikki puunhala- ja alkuasukit mennessään. Lähes 2 vuosituhannen hissuttelun jälkeen 7 vuotta ennen varsinaisia Final Fantasy 7 tapahtumia, pieneltä näytöltä, jonne ennen näppäiltiin näytä juontajatissit, oli tuleman Before Crisis. Vaikka kyseessä onkin tätä dokumenttia varten RPG Makerille tehty remake, on se kronologisesti aikajanan etupäässä. Ensimmäisenä estradille marssii turksien, tai näin tuttavallisemmin turkkilaisten nuori tulokas Zeng. Ainoa maan päällä, joka on pysäyttänyt 9-millisen luodin otsallaan. Before Crisiksella nyt itsessään ei ole merkittävää osaa kokonaisuuden valossa, ja kai se nyt perkele tuosta tittelistäkin näkee, kun ei mitään ole vielä sattunutkaan. Näkemättä alkuperäistä mobiiliteosta edes ollaan remakein osalta aakkosissa lähempänä D:tä kuin Reetä. Zengin taustatarina muuttuukin nopeasti painajaisella kuorutetuksi reaaliaikaiseksi sakiksi, joka saisi Mr. Worldwide Kojimankin repimään taas vaihteeksi bokserinsa. Tää ei oo vittu todellista, mä oon idioottien ympäröimä.
Tarinan kerrontaa remakein onkin harvinaisen vaikea sössiä jo olemassa olevalla skriptillä, tosin hahmojen ollessa nimeltään haulikko, 2 asetta tai miltä kuulostaisi itsepuolustuslaji, syönee se hieman katuuskottavuutta. Siitä huolimatta Before Crisis kertoo hyvin sen, että on se pahiksillakin elämä, verot ja typerät nimet. Nyt te mietitte. Mitä tää äijä selittää, eikö tää ollutkaan paskapeli? Oli. Kaikella kunnioituksella niitä faneja kohtaan, jotka tämän oikein uskollisen näköisen paketin ovat meille kasanneet, on mahdollisesti ehkä omalle seksielämälle ominaista hakata keppikädessä yksin ilman kenenkään apua. Vaikka selkeästi tilaa on pelikentällä muillekin varattu ja kavereita roikkuu mukana vähäsen väliä. Kenenkään apua ei jatkossakaan tulla kaipaamaan, kun PSP-nimeä kantavalle käsikonsolille pistettiin pöytäriisistä koreeksi ja hätähousuille Japanissa vuonna 2007 sekä lopuille maailman pesanteille vuonna 2008 julkaistiin Crisis Core, jolla onkin merkittävä rooli remakea ajatellen. Sama työpaikka, eri kuteet. Shinra Electric Company, jonka yrityspolitiikkaan kuuluu leipää ja sirkushuveja. Se, miten joku sähkölaitos on päässyt vallan kahvaan, lienee mysteeri. Sen päivän kun näkisi, kun paikallisella sähkölaitoksella olisi oma armeija, maanalainen tutkimuskeskus, erikoisyksikkö, salaiset agentit ja miksei vielä salainen vastarintaryhmäkin, joka vain esittäisi olevansa napit vastakkaan koko sähkölaitosimperiumia vastaan. Saanen oikeat vastarintaliikekannalla olevat uskomaan parempaan huomiseen, vaikka todellisuudessa heitä on tusina eikä armeija. Jotta ei väärinymmärryksiä kävisi, ei Dynamo-miesten erikoisyksikön sankarina suinkaan ole itse Edgelordi Cloudstrife, vaan mustahiuksinen vähemmän Edgelordimpi Cloudstrife eli Jack Fair. Hello to you too! Lyhykäisyydessään tarinan juoni on, että joku idiootti yrityksen orvan pyörästä on ottanut hatkat ja tehtävänä on löytää tämä pässinpää. Soldier First Class. Ago, he went missing during a mission. Know anything about this? Not a clue. Mutkia matkaan kuitenkin lyödään lisää, kun Jackin mentori Angel päättää niin ikään tehdä katoamistempun. So about 2 hours into his shift, he goes like, I'm gonna get a smoke break. Just never came back. He just left. Ja selviää, että alun perin etsimämme runoilijan Niakka Genesis on luonut itsestään klooniarmeijan. Pysäyttääkseen hajoilun, ei siis jokapäiväiselle elämälle, vaan äijä kirjaimellisesti rappeutuu. Genesis nähkäs on epäonnistunut koe. Aiemmin mainitussa tutkimuskeskuksessa onkin työskennellyt kaiken näköistä hiihtäjää. Kaikilla on ollut omat motiivinsa, kuten luoda yliluonnollisia sotilaita käyttämällä nyt vaikka 2000 vuotta sitten maahan muljahtaneen öttimätyn soluja. Sen sijaan he loivat jotain saatanallista ja peruuttamatonta. Sitä on siis vaikea sanoa, mihin tekijänoikeussoopaan Genesis ja kumppanit ovat kätkeneet itsensä, mutta jäljityksen ohessa Jackin mielessä ei pyöri kuin naiset ja hedelmäpelit. Hello! Tai tarkalleen ottaen nainen, eikä mikä tahansa nainen, vaan Eerit, tai Eeris, tai Eeryst. Kaksikon ensikohtaaminen on kuin alku römpaskalle romanssille, jossa protagonisti Juntin on pakko yrittää iskeä heti ensimmäistä naista, joka viitsii edes katsoa silmiin, ja vielä jollain ilmeellä onnistuen pokauksessa. Don't be silly. Tai sitten ei. Kaksikon suhde lähteekin varsin luonnollisesti liikkeelle klassisella kunnarilla eli ykköspesälle, kakkoselle ja kolmoselle sekä lopuksi lasten takaa-ajo, kun ipanat vei lompakon. Rikko! Tänne! Eikä millään malttaisi odottaa 9 kuukautta. Ja lasten rattaatkin pitäisi saada. Äiti itki hiljaa ja käteensä risti, kun mun ensirakkaus oli aivan totaalinen nisti. Vaikka ilmaiskierroksista onkin kyse, rupeaa nämä joka 10 sekunti taistelun keskeyttävät mainoskatkot hyvin äkkiä hiertämään palleja vasten, kun kaiken maailman onnenonkioita heittäytyy tielle joka toisella askeleella. Ja siksi todella mä en oo pelannut ennen noin vajaalla pakalla. Mullakin oli äsken pata, ässä, kunkku, ämmä, sun hääkuvas, vanha viinakortti ja joku saatana hapankorppu. Kokkelbergin hajuisesta otteesta hellittääkseen on radalle ripoteltu toinen toistaan merkillisempiä askareita, kuten ydinpommien purkamiskurssi. Tämä vaihe onkin sitten sellainen, missä kannattaa olla sekä ampumahiihtoa kesällä, joka muistuttaa krapulaiselta tähystysleikkaukselta. Matkalla tutustutaan johonkin ihan nevöhöt-tyyppiin. How about you? Me? Gongaga. Ja heitetään vielä Gongagan oma poika lävistämään itsensä vihollisen tukikohdan läpi paukkupakkasessa. Mikä voisi mennä virheen? Moi, mä oon Jack Fair.
Te saatatte tuntea mut mun menestyskirjoista taparisuuden kuntoon kukkakärryllä sekä taisteluhelmäpelin alkeet tasot 1, 2, 4 ja 7. Näin ykkösluokan sotilaana mua etua mennä tuonne tukikohtaan, kun vuodaat et osaa tehdä niinkin yksinkertaista asiaa kuin sniikkaus. Ensinnäkin voit hyppiä vaikka tasajalkaa vartioiden takana, kyykätä arkkujen vieressä, koska koko ruumiin lämpötilan ylläpito minibelin ja arkkujen avaaminen saman napin takana onkin niin helvetin siistiä, joka toimii yhtä luotettavasti kuin pornosaittien täysikäisyystarkistukset. No voi vittu. Sillä sekunnilla kun tulee spotatuksi ja portsarin toimesta heitetyksi pihalle, syöksyvät kylmiintyneet ja nälkäiset vartijat tyhjentämään lootat yksitellen, joka kerta kun jonain palkintona siitä hyvästä, että taas sai heittää yhden huonolla hiippailutaidolla varustetun Jannun ulos, vaikka juuri äskeinen vartiovuoro hokattiin sekunti sitten kanveesiin. Tätä jatkuu niin kauan, kunnes jollain ilveellä keksit reitin päästä huomaamatta läpi, tai loppuu lootat ja äijältä mielenkiinto vartioida. En tiedä, saat. Mutta ennen kuin Jack heittää tai on heittämättä veiviään, ei henkihieverissäkään Jackin ongelma pelaamiselle näy loppua ja pelaa rahansa, henkensä sekä ystäväkin ulosottaa kaiken irtaimiston. Last spin, guys. Yes! Yes! Satasen Petin ponari, mikä spinni? Mitä vittua? Come and get it! Mutta miten noutajan porteille on sitten päädytty? Kertomuksen mukaan Cloud, Jack ja Sephiroth passitettiin Nibelheimiin. Tehtävänään tutkia Sinra-reaktorin probleemaa. Kuka tehtävän sitten antoi? No pelin alussa nähty direktööri Lazard, joka itse asiassa ilmenee presidentti Sinran kimppakivan tuotokseksi, joka tuosta vain haihtuu tarinasta aivan kuin käsikirjoittaja ei olisi saanut edes lausettaan loppuun. Reaktorista löytyykin kaikkea muuta kuin löystyneitä venttiileitä, vaan mutatoutuneita ihmisiä. Genesis piipahtaa heittämässä pienen infopläjäyksen, miten asioiden laita on. Ja sen takia mäkin kävin ennen tätä filmaustani tuolla Sakastin puolella vetämässä käteen nämä hanskat. Vaikka onkin jo tässä kohtaa piesty hengentä 100 kertaa jankutettuaan samoja virkkeitä samasta opuksesta kuin äijällä olisi mainossopimus kustantajan kanssa. Vaikka Sephirothin oikea äiskä olikin homo sapiens. Mä en tiennytkään, että sulla on äiti. No totta helvetissä mulla äiti on. Vai luuleeko, että tämä on joku ET ulkoavaruudesta? Niin erittäin tervejärkisten tiedemiesten ansiosta 2000 vuotta vanhasta alienista tehdyt rokotteet eivät välttämättä ole ihan jokaisen mieleen. Ja tästä rokotusvastainen Sepi vetääkin ihan mahdottomat pultit klassisesta sinut on adoptoitu skenaariosta. Kirjojen lukemisen sanotaan tekevän hyvää, mutta Sephirothin tapauksessa viikko kirjastokellarin niteitä pläräillessä synnyttää miehen, joka haluaa vain maailman palavan, eikä edes vain huvin vuoksi, sillä mies suoraan L'Orealin mainoksesta luulee nyt olevansa Setra-rodun ainoa jälkeläinen. Kun jästitiedemiehet ajattelevat sen olevan hauska läppä, että Jenova olisi Setra. Ihmiskunta olisi aikanaan pyrkinyt vain sortamaan Setroja, vaikka todellisuudessa Jenova itse jysäytti sellaiset kananmunapierut ilmoille, että koko puun halajien suku tuhoutui lähestulkoon sen siljän. Näkemyksiä Nibelheimin tapahtumien kulusta voi kysyä monelta ja jokaiselta tulee saamaan eri vastauksen. Mutta todennäköisesti Jackin visio on uskottavin hänen oltuaan ainoa seurueen raitis, eikä niinkään koko illan umpijuurissa kuin taksikyytikunnossa olleen Cloudin tuulesta temmuttu versio olla Jackin saappaissa mission alusta saakka. Vaikkakin Sephiroth ja tinttaaminen illan humujen finaaliksi osuikin oikeaan osoitteeseen. Sephirothin metkut tieteen äijähän pölähtää livestreamin soppaan, mutta Sephirothin sisum midi-glorianit on niin hävyttömillä leveleillä, että mies pelkän tahdonvoiman turvin välttää hengen lähdön. Nämä 2000 vuotta vanhat Jenovan mömmöt, mitä Sephirothiin on pumpattu, on sen verta väkevää mättöä. Siitä menee tosi sekaisin ja tosi psykoosia. Ettei planeetan maksa sitä kykene sulattamaan ja Sephiroth jää tietoisuuksineen elämään. Ei yhtään hassumpi keksintö. Kuolleen elämä on itse asiassa aika mukavaa. Ei tarvitse tehdä mitään. Mitäs teit muka eläessäsi? Mitäs mä muuten teinkään? Ja niin. Kaiken raivokkaan piletyksen jälkisotkujen jäljiltä Jack ja Cloud pakenevat Sinraa jouduttuaan 4 vuodeksi Kesselin lietehuollon säiliöön,
ja Jackin roskaposti on täyttynyt 10 Eeritin epätoivoisista rakkauskirjeistä. Miehenne on kadoksissa, mutta älkää olko moksiskaan. Me kyllä löydämme hänet. Ehkäpä elossa. Ei on niin väliä, kyllä mä uuden löydän. Lopulta sinnikäs taistelu vapaudesta tulee tien päähän, sen hinnan noustua inflaatiomaisesti aivan mitkarin porteilla, ja sankarin kapula siirtyy seuraavalle kantajalle. Rakkauden lunnaat on liian raskaat. Alku on ihanaa, loppu on paskaa. Vielä ennen Crisis Corea Square Enix tehtaili animoidun elokuvan Advent Childrenin, joka taas perustuu 2 vuotta myöhemmin alkuperäisen pelin tapahtumiin. Ja jotta koko pakka ei olisi jo tarpeeksi sekaisin, niin Sephirothkin on ponnistanut takaisin henkiin. Tosin 3 pölkkypään avulla, mutta kuolee myös jo 3. kerran. Vai kuoleeko? Täyspitkän animaatioelokuvan sekä muiden kakkaisten spin-offien myötä yli 15 vuoden ajan velloi huhut remakeista, jota ennen pitkää alettiin nähdä vain partnerina Half-Life 3:lle, jota ei ikipäivänä tehtäisi saataisi valmiiksi edes mahdottomilla tavoitteilla, sekä todennäköisesti myös sillä, että studiolla oltaisiin yhtä sormi suussa kuin itse tämän videon kanssa. Kunnes vuonna 2014 jossain tehdashallissa pidetyssä PlayStation Experienceissa laskeutui taivaalta leuan alta rapsuttavalla kihelmöinnillä ja aivan puun takaa Final Fantasy 7. Siis pelkkä 7. Voi helvetin perse! Ihan hyvin olisivat voineet palkata vaikka Ismo Leikolan lavalle vetämään Q&A-osion johtoportaan puolesta siitä, mitä Final Fantasy 7 tulevaisuudelle kuuluu. Et onhan se kyllä hienoa, että nyt on se tietotaito, know-how, että miten peli tehdään, että on hienoa kyllä. Nyt mä kysyn, että meinaatko joskus tehdä uudestaan? No en vittu ikinä. Hyvin äkkiä pienimmänkin toivon murun remakeista sai ampua painepesurilla taas sängyn alle, kunnes päivät ja kuukaudet kuluivat vuoden 2015 3 Shitfestin saapuessa, jonka katsominen livenä yömyöhään ei ole koskaan hyödyttänyt yhtään ketään, ja tällä kertaa Square Enix halusi todenteolla vääntää veistä haavassa näyttämällä Final Fantasyä, mutta sulaneilla Playmobil-ukoilla. Ja kaiken järkytyksen keskellä, kun sitä vähiten voisi odottaa. Now, many years ago, Square Enix released a groundbreaking title that went on to become one of the most beloved games in PlayStation and video game history. Is that a live stream? Tonight, I am proud to announce that by popular demand, we have a very special treat for everyone. No. Miten? Ei saa. Hold on to your butts! It's not possible. Oh, fuck! It looks super fucking cool! It's all fucking music! Oh, yeah. Hey, wow! The reunion at hand may bring joy. It may bring fear. But let us embrace whatever it brings. Tässä tapahtuu jotain, jota ei voi järjellä selittää. Internet sanalla sanoen räjähti. Ihmiset juhlivat kuin Suomi-lätkän MM-kultaa, jopa kaikki ne, jotka eivät edes ymmärtäneet, miksi kaikki ovat psykoosissa ja mistä on kyse. Joukko orgia, johon ei ole saanut edes kutsua, jonka päädirehtööri, ohjaaja Tetsuya Nomura ei edes tiennyt olevansa mukana koko projektissa. Josta ei tultaisi kuulemaan mitään merkittävää 4 vuoteen. Eli nyt pelin kehityskin laitettiin makotankkiin lillumaan cloudeineen säkkeineen. Niinku mahdollisimman hyvä olo ja sit mahdollisimman huono olo. Vähän kun sais niinku orgasmin ja laattaisi samaan aikaan. Square Enixin metatason pelikehitys oli jo tässä vaiheessa venynyt Sephirothin Supernovan pituisiin sfääreihin, mutta jollain ihmeellä kun Yoshi P. Final Fantasy 14 vapahtajana, remake-tiimin onnistui pitkän pallottelun jälkeen tällätä kaikki palaset kohdalleen, tai ainakin ensimmäisen osan perustukset, sekä itselleni kaikkien aikojen pelin ja matkan. Eikä kyseessä ole ainoastaan juuri tästä remakeista, vaan myös kokonaisuudesta. On aika pirun haastavaa olla vakava, jossain määrin viihdyttävä ja vielä informatiivinenkin, enkä mä nyt halua tätä täysin perseilyksikään vetää. Eräänlainen överiksi vedetty anekdootti, sillä itselleni FF7 on tullut enemmänkin kuin vain peli, ja siitä syystä tämän teko pelottaakin. Alat kirjoittaa näytelmää, joka ei tule koskaan valmiiksi. Ja leffakäsistä, jota ei tule 3 riviä enempää, koska se onkin yllättäen vaikeaa.
Edelleen huomion arvoista, vuosi sitten en edes tiennyt koko pelistä mitään. Vuonna 2020 tälle meidän Gaia-planeetalle iski meteoriitti geostigman muodossa, joka laittoi kaiken sekaisin ja maskit naamalle. Samaisena vuonna koin alkuperäisen FF7 ensimmäistä kertaa ja se laittoi meikäpojan sekaisin ja kyyneleet naamalle. Joskus uppoutuu toiseen maailmaan ja unohtaa täysin sen, että miljoonat muutkin ovat kokeneet samat hetket, niin ilot kuin surutkin. Mutta silti se onnistuu olemaan ikioma matka. Vaikka mä pidän muista Final Fantasy-sarjan peleistä aivan mielettömästi, niin tää saakelin seitsikko on mennyt niin ihon alle, joita mikään edes elämää suurempi ole aiheuttanut. Ja mut on aika hemmetin vaikea saada itkemään. Eikä kauaakaan Midgarin pääsystä, kun Cloudstrife-pelkät maiharit, MC Hammerpantsit, Sakarin villapaita, polvisuoja olallaan ja Buster Sword selkänikamaan nakutettuna hankkiutuu ongelmista ongelmiin perseaukisuuden takia heittäytymällä osaksi sekalaista seurakuntaa, kuningas Idioinen mossaattaa 1/8 makoreaktorista taivaan tuuliin. Sillä planeettaa imetään kuiviin. Mut sillä ei ole mitään väliä, koska mä pääsin kerrankin pukeutumaan nykyajan haardiskaan ja kantamaan isoja aseita. Ja se jos mikään on ihan vitun siistiä. Välittömästi Reen ohjaksiin päästessä ei Crisis Coren henki ole vielä sammunut, vaan 2 askelta ja Sinra-sotilaat syöksyvät niskaan, jotka eivät ole huomaavinaankaan ilmeisesti nyt haamuksi muuntautunutta pommiryhmää, lukuun ottamatta Cloudia, eikä olisi edes viimeinen kerta. Remaken myötä taistelu designoidulla työpisteellä on heitetty mäkeen, eikä ensipuraisu ole enää yhtä slap-kontestia, vaan itsensä voi nyt sijoittaa kentällä taktisesti miten ikinä lystääkään. Isminia voi antaa pilvenhattaralla 2 eri mielentilassa, kevyessä sekä raskaassa eli laihassa tai läskissä. Kevyessä liikkuminen ja huitominen on nopeaa, kun taas hevillä setillä Cloudille isketään betonikengät jalkaan ja miakkakin painaa yhtäkkiä tonnin. Todellisen eron tekee se, että heavy-blokkaus mahdollistaa niin sanottujen counterien perille toimittamisen, joka useissa tilanteissa voi nostaa kohteen stacker-mittaria, joka taas tappiin noustessa aiheuttaa kohteelle väliaikaisen sairauskohtauksen ja lyhyen aikaikkunan tintata maassa makaavaa entisestään. Tarpeeksi päätä hakatessa vastaan marssiviin pösilöihin syttyy kojelaudassa ATP-merkkivalo, joka mahdollistaa muukin kuin aivottoman takomisen. Suomalaisittain aktiivinen aikataistelu avaa käyttöön kaiken, mitä Cloud skitsopääkoppansa tietokantaan on ujuttanut, ja aivojensa eli pelaajan kautta lähettää hermoston läpi lihaksilleen suorittaa erinäisiä tehtäviä, entistä jytympiä kumautuksia, tulipalloja tyhjästä sekä Final Fantasy 15kin tuttua lasijätteellä roskaamista. Kekkalointi on tosin toistaiseksi vielä niin yksinkertaista, että on parempi jatkaa unelmien poikamies Tsernobylia, jossa porukan ainoa leidinkin Hey guys, it's your girl! alkaa pillumagneetti vetää puoleensa. So, by the way, you know Tifa, right? Sort of. Joka aiheuttaa Cloudissa Vietnam-fläsäreitä, jonka kuviot muistuttaa itselleni lähinnä teini-ajan ihastustani. Talk to her? No. Syy, miksi keikalle ei lähetetty Cloudia yksin, vaan niippupölvästäjä on tietenkin se, että hissikohtaukset olisivat tätä. Nyt koko matkan reaktorille saadaankin kuunnella kiihkoisen ympäristöidenan / kansanvillitsijän / paranoidin vastarintaliike helvetin punttijulli Barrett Wallacein jorinoita, jonka jutut alkaa kuulostaa enemmän ja enemmän kylähullun höpinöiltä. Maapallon kävijät! Tässä suoraan Korsosta! Yli-ihmisten kuningas! Ihmiset muutenkin länkyttää liikaa. Ja maanantaina mikään ei voi pysäyttää minua, kun minä menen Fifit maratoniin. Mikään ei pysäytä minua! No ei se niin ole, mä liioittelen. Ja vähän kiinni siitä, kuka länkyttää. Riittävästi tsundere-parratin V-käyrää nostamalla ei enää joudukaan tekemään kaikkia itse. Vaikka Cloudin metrimelasta riittäisi jokaiselle lähestövosulle, niin päätä korkeammalla keikkuvat kohteet ovat täysin ylitsepääsemätön este ja on turvauduttava Parrettin leffalippailla varustettuun käsihernepyssyyn.
Reitille pykätyn esteratapelleilyn käyttötarkoitusta tuskin Shinrakaan tietää, mutta ainakin Paita ja Peppu voivat sen käsikädessä täristä läpi ja hioa tiimikemiaansa eli vittuilla toisilleen. Reaktorin juurella heitetään munakelloa pommeineen kiinni. Sitten tempustaan pikaoluset ja helvetin kyytiä vielä nopeammin himaa pötköttää. Mutta hipsiminen pääkallopaikalle vaikuttikin liian helpolta ja päälle käy neuvostovalmisteinen skorpparitankki. Jo tässä vaiheessa voi huomata, kuinka aikansa niin jumalattoman yksinkertaisesta bossitaistelusta on saatu aikaan överi-eeppinen spektaakkeli, joka laittaa kaikki lavasteetkin uusiksi, ja vakuutusyhtiössäkin ollaan sitä mieltä, että mieluummin pannaan koko paikka paskaksi ala Tampereen keskustan pizzeria-räjähdys, kuin kutsutaan remonttireiska tapetoimaan uudet seinät. Toisin sanoen, Jessien kyhäämä pommi itsessään räjähtää kuin mikäkin saatanan uuden vuoden raketti. Ja todellinen tuho syntyy Shinran persepentin mennessä erehdyksissään pelaamaan 2000-luvultakin tuttua interaktiivista TV-peliä torpedoamalla omaa omaisuutta, saanen sekalaisen seurakunnan näyttämään itsenäisyyspäivän mielenosoittajilta, vieden tuhon kaupunkilaisten kotioville asti. Paskalle idealle paskat seuraukset. Teon jälkiä hierotaan naamaan tiejyyrän kokoisella avokkaalla siitä, että juuri sinä olisit kaiken kaaoksen aiheuttanut, ihmisten ollessa paniikin vallassa ja epätoivoisia siitä, että kuka mitä kun vielä äitinsä perään itkevä lapsikin tuntuu kuin tulisi mojautetuksi nyrkillä kurkkuun. Kiitos Pärretin TED-tolkin voivat päivän sankarit virkein mielin hipsiä takaisin kotia piiloon vihreine kuulineen, mutta Cloudin makotankista saatu loputon umpitunneli ei tahdo ottaa loppuakseen ja raapii Cloudin kotiin ilman edes mitään transpoteerausta. Pian alkaakin mutterit löystyä olkatoppauksesta entisestään, kun vintillä vierailee tuttuja, joka vie tavallisesta reitistä poiketen Cloudin sakkolenkille. Lainatakseen erinomaisesti kiteytettyä Wikipedian Suomi-artikkelia, pelin pääkonna Sephiroth esiintyy pelissä. Sitä ei käy tosiaan kiistäminen, sillä Sephiroth ei mitään muuta vaikuta tekevänkään kuin patsastele ja mainosta äkkilähtömatkoja. On se aika tyhmä, kun se ei uskalla näyttää itteensä. Tässähän minä olen. Kato joo, se on vaan niinku huomattu. Sä oot vähän niinku kuollut. Cloudin kiertolenkin ja makopöllyjen aiheuttaman tunnelin päässä näkyy kuitenkin valoa hämmästyttävän tutusta näystä. Nimittäin Suomen kesästä. Hyttysparven alta paljastuukin sellainen perhonen, joka lamauttaa kaikki kognitiiviset toiminnot. Tiedäthän varmaan sen. Sä näit mun surkeen peniksen. Kunnes se luihu aivolohkoon tunkeutunut helppo Heikki alkaa pakettimatkojen lisäksi kaupustella jo henkivakuutuksia. You are too weak to save anyone. Not even yourself. Ja jotta kaupustelu ei jäisi siihen, alkaa pollan sekoittanut kukkaistyttökin tyrkyttää rehujaan. Hey, are you okay? Anteeksi, että mä oon myöhässä, kun mun piti käydä kakalla. Minähän sen olekaan aikaisemmin naista saanut, että jännä nähdä, miten tässä käy. Ja jännittää. No, älä suotta. Minä tästä lähdenkin. No, todellisuudessa näin ihanaa olentoa ei voisi oikeasti edes olla olemassa, eikä olekaan, mutta kun ulos huokuu vielä sarkastisen huumorin, naivin mutta niin sydämen sulattavan lämmin persona. Look, I'm involved in things. Dangerous things. Oh, I'm sure you are. So? Alkaa jo toivoa, että kumpa tälle enkelille ei sattuisi mitään pahaa tässä fakkiin jystetyssä maailmassa, ja jos sattuisi, suojelisin sitä henkenin uhalla. Täkkä löi oikeesti! Kauaa ei sokkutreffit kuitenkaan kerkiä vanheta, kun Shinran joukot paikallistavat Cloudin, mutta jostain syystä jannut eivät näe näitä haamuhyttysiä infrapunapotat päässään, toisin kuin Cloud, joka nyt näkeekin ne todellisessa muodossaan koettuaan naisen ensikosketuksen. Rampo First Date johtaa muttipottiin ja kuinkas ollakaan juuri samaiseen junanvaunuun, jonka uumenin rikostoverit ovat jo pommilla livahtaneet. Kotimatka sentään on rauhallinen, vaikka kiihkoaktivistin anarkian kutinas Radin numeron aiheuttaakin. Arman ja peltikaton alla. Nämä ihmiset elää täällä slummeissa joka päivä. Rujo esimerkki massimetropolin toisista kasvoista. Kiihkokapitalismi jyllää, rahaa on niin paljon, ettei paskalle taivu, mutta silti minkäänlaista kelamassia tai fattaa ei ole katsottu aiheelliseksi järjestää. Fuck that shit.
Midgarin slummit on vähän niin kuin paskahuussin säiliö. Sinne dumpataan kaikki ylimääräinen roina, joka ennemmin tai myöhemmin tyhjennetään saastasta. Slummeille päästessä, eli varsinaisen Sektor 7 alapuolella, ei Cloudin Delirium-ralli ota heltiäkseen, mutta helpotusta pultteriin tuo sensuaalin jälleen näkeminen tyttöys, siis lapsuuden ystävä Tifa Lockhartin kanssa. Ja mitä ilmeisimmin piikkitukallamme on havaittavissa jopa emotionaalista järjenjuoksua, tai sitten haluaa vain eroa mokomasta Florasta. Siis niin on upea. Olet. Ihan käy mulle kaikenlaista mielessä. Vai niin? Seventh Heavenissä ei räkälän tunnelmaa puutu Barrettin adoptiolapsi Marlene, joka on tullut ainakin isänsä psykoosien saralla luullen Claudia ensin namuusedäksi. Sentään on edes yksi tyttö, joka ei juokse Cloudin perässä. Luojan kiitos. Aikuiset miehet näihin koulupukuisten tyttöjen sarjakuvaan. Toisaalta oma tuleva väliaikaiskämppä näyttää jo sellihuoneelta anyway. Friends with Benefits hengessä Cloud pääsee Tifan seinänaapuriksi ja Kyylä ja Akan alaiseksi sekä ikuisesti latautuvan ovitekstuurin. Juuri suoritetun keikan palkanmaksussa ilmenee kuitenkin ongelmia, kun mitään rahoja ei ole ollut alun alkujaankaan ja joudutaan maksu tekemään luonnossa. Siis lahtaamalla lähistöä häiriköivät villieläimet. Ettekö te nyt saatana luule, että... Mun hytti kello 2. Voisin testata valtikkaanne oi suuri kuningas perseitten. Meinaa taju lähtee. Tässä on liikaa houkutuksia rahattomalle miehelle. Naapurin rakkautta Cloud pääsee kokemaan heti ensimmäisenä yönä, kun naapurin vapu kuorsaa kuin passovahvari ja murrisia vähemmän yllättäen onkin sama kummitteleva Sephirotin ketale. Mutta tällä kertaa mielikuvituskaveri ei olekaan pelkkää O2, vaan tämä jätkä ovat sairas, joka hössöttää jostain koekaniinien luokkakokouksesta. Alkuperäiseen peliin poiketen ei seuraavaa reaktoria lähdettäkään noin vain pamauttelemaan pastaksi, vaan Cloudista tulee slummien renki ja joudutaan edellä mainittujen villieläinten lisäksi tekemään paskatöitä nyhtämällä asiakkaalta rahat pois, vesisuodattimien vaihtoa sekä jahtaamaan jotain perkeleen kattimatikaisia. Ne on jossain. Maaseudun kissat, oikeat pälkkypäät. Loppujen lopuksi katit löytävät omistajansa loi joka tapauksessa, että kiitti ihan vitusti. Tällaisia tyyppejä ei voi sitten jeesata. Ihan uskomattoman typeriä tehtäviä ja respektit sen kun nousee. Toki kyseessä on täysin vapaaehtoista aktiviteettia, mutta jos tällä tyylillä pääsee Tifan helmoihin, treffeille ja valkkaamaan Avekin asun pantsuja myöten, niin sama se on lapioida vaikka navetasta paskaa. Can I crush your balls? Elämää alamaailmaa on kuitenkin luotu niin käsittämättömän paljon, että tekisi mieli itkeä, vaikkei mitään edes ole vielä tapahtunut. Flipperit eivät valitettavasti ole toimintakuntoisia, vaan hoitavat hissin virkaa. Tikkaa voi sentään heittää sen, mitä vapisevin käsin kykenee. Välillä elämää on jopa niin paljon, että kiireessä jokaisella on enemmän sanottavaa kuin ehtii kuulemaan. Ja jos paikalle ei ole vielä ehtinyt, miettivät ne sanomisiaan kauhusta kankeana. Hämärämmästä osastosta löytyy joku häiritsevä reptilianilta vaikuttava koulupoika, jota tullaan näkemään ympäriinsä seisoskelemasta passailemassa Black Market-materioita informaatiota vastaan, jonka maneerit ovat epäilyttävän tuttuja. I've done it. I've developed a new recipe. Ja Johnny, tästä tohelosta tullaan kyllä kuulemaan pyytämättäkin, vaikka myötätunto Cloud yrittikin niistää vasikoja jo niin päiviltä. Sitä ne anapoliset makosteroidit teettää, ja se jos mikä saa Tifankin pelkäämään. Cloud on Tifalle muutenkin järjetön henkinen tuki, joka on joutunut menettämään nuoruudessa rikollisen paljon läheisiä, ja näin vuosien saatossa rintavarustus on kasvanut samaa tahtia kuin introverttius, mutta silti pysynyt ihanan äitimäisenä hahmona, joka ei sisäistä arkkuaan pahemmin avaa, eli täydellinen aisapari Twinkille. Rankan ryöpävän raatajalle tonni käteen ja känni toteen luikautetaan Ancientien verellä, varsinkin kun Cloudin työpanosta ei enää kaivata. Eikä työttömänä sinkkuna tarvitse olla edes loirinuotiolla, kun Midgarin hameväki alkaa ihan tosissaan olla makkaran tarpeessa. What'll it be? Ja parin lasillisen jälkeen on Cloudilla paaritappelun jälkeen ilmeisesti jo vaimokin kotona. Welcome home, honey.
Oikeasti Jessie haluaa vain saada Cloudilta kyytiä perheensä luo. Tavanomaisuudesta poiketen salamyhkäisellä työkeikalla päristellään mankilla ja muksitaan kaikki kaahari-ohittajat tieltä. Jotta remakeen ei pumpattaisi jo tarpeeksi sisältöä, joku wannabe Genesis Rocher näkee heinämiehen huitamisessa jotain spesiaalia ja päättää iskeä lusikkaansa soppaan, johon se ei edes kuulu. Olla kyllä panilla hedelmätellä paskat hoosissa, kun nolla käytettiin peliin, kun on vaan huuttaa. Bossitaistelu on varsin simppeli ja jos revellyksestä selviää ekstra puhtaan paperein, on ainakin Jessien kirjoissa Cary Grandi. Kaikkien janoisten sankari. Kotiin ei Pettinkin hommien takia silti mennä, vaan Cloudin tehtävänä on vohkia Jessien vajalta käyntikortti Shinran verkkokauppavarastoon, josta löytyy mieleinen sytyke uutta pommia varten. Mitenkään et voi hiippailua sössyjä, ei edes menemällä väärästä ovesta, josta ei oikeasti edes pääse. Anteeksi. Eikä kyökin puolta voisi ovien paukuttelu vähempää kiinnostaa. Varastolla joudutaan jälleen kärhämään mulletti counterpartnerin kanssa ja äijä antaa vahvan vaikutelman siitä, että tästä on todennäköisesti kehkeytymässä mikäli kiertopalkintopossi, joka vain vittuulakseen tulee pomppimaan tielle tulevissakin osissa. Tämä tosin saattaa olla myös tapa tuoda esiin soldierien pimeää puolta, jolla makoa suonen sisäisesti pumpattu saa yli-inhimilliset voimat, mutta ajan myötä lohistuu surkeaksi ihmisrusinaksi. Vaikka Roheen esiintulo näin alkuun onkin turha ja irrallinen, on tästä elämää ja intoa kiehuvasta repelistä ennen pitkään mitä ilmeisimmin nähtävissä traaginen mureneminen, tajutessaan olemassa aivan kaikkea muuta kuin kuolematon. We really must do this again. Until then, try not to die. Kuka hän oli? Hän oli ilkeä lordi Kaunisnaama. Hän oli rakastettava kuin mies, mutta silti teki mieli lyödä häntä turpaan, aivan kuten naista. Itsemurhaharhautuksen pelastaa joukko sissisotilaita, jotka kuuleman mukaan kuuluvat omiin poikiin Colorado Avalancheen. No, uskoonkin tahtoo. Viimeisten junien jo mentyä paetaan Jemma-nimisestä paikasta löydetyillä laskuvarjoilla, joka jo viimeistään saa hahmottamaan kuinka massiivinen Midgard-kompleksina on, kun toisen kellarista hyppäämällä putoaa toisen katolle. Hiiren paskan tuo alhaalla! Se on Tampere! Jaa, nyt tuli merkki, nyt lähdet! Onko sulla varjo mukana? Jaa, ja veroksi! Massiivinen on yhtä lailla panosten määrä, mitä ikiseen jopa täysin irrelevanttiin hahmoon on superahdettu. Näin aitoja sekä taustoiltaan luonnollisen johdonmukaisia persoonia kokee äärimmäisen harvoin missään mediassa ja näin laajalle kastille. On siis aivan käsittämätön suoritus saada vielä jo ennestään syvästä kuopasta kaavittua samat vanhat helmet esiin, omaten vielä munaa kaivaa itsensä entistä syvemmälle tajuttomalla itsevarmuudella sillä uhalla, että taikina paisuisi paskatortun tasolle ja raiskaisi koko paletin maun. Ainoa, joka tässä vaiheessa voi kokea itsensä ainakin henkisesti raiskatuksi, on Cloud. Keikan jälkeen sovitaan jo toiset päällekkäiset rehevit, eli lähimpänä lännen elokuvaa ei käydä ainoastaan Tivan teini-iän Halloween-bileissä, vaan Cloud on ilmiselvästi eksynyt seksuaalisesti häirittäväksi maajulssille morsiammen sekä hyvän, pahan ja ruman haaremiin. Hän oli nyt sanalla sanoen kaupungin tavoitelluin poikamies. Ja hänestä tuntui, ettei hän saa enää ikinä naisilta hetkenkään rauhaa. Rohkea kimppalinja. Sormus AV taasen eivät näitä tarinan kiemuroita sulattele laittamalla pakan aivan mutkalle, mutta lähinnä vain Jessien jalan. Keskinkertaisen sporttileffakaavan tyyliin joukkuekaverin loukkaantuessa jo uransa lopettanut Jyyrä poimii hanskat naulasta ja liittyy kuin se olisi tähtiin kirjoitettu aloittavaan kokoonpanoon reaktoria vastaan. Raha-ahne Cloud ei tietenkään lähde mukaan ilman sievoisaa korvausta.
Äijä ottaisi varmaan hyvän tekeväisyyskassastakin keikkapalkan, jos hinta on oikea. Viidakkorumun päristely seuraavasta iskusta reaktoriin näkyy jo matkustajamäärissäkin, eikä kauaa junassa kerätä ikääntyä, kun henkkareista on tullut parissa päivässä jo käyttökelvottomia ja joudutaan loikkaamaan 3 hunttia paahtavasta junasta päätepysäkin vastaanottokomitean pelossa. Pehmeä laskeutuminen ainakin on, kun turvana on Tifan airbagit. Kolmikon löydettyä toisensa matka jatkuu apostolin kyydillä, käyttäen opasteina Stamp-maskottikoiran graffitteja sekä seuraamalla Jackin silmien värisiä. Niinku tossa, tässä varmaan lukee Protect your honor. And Gungaga. Siis ihan sinisiä valoja. Ensimmäistä kertaa käytössä on täysi 3 party, vaikka vielä näin alkuvaiheessa peliä ei taistelu ole kovinkaan mutkikasta. Mutta ei mutkatontakaan. Nykyajan Final Fantasy-peleille eli vapaan kameramiehen munille tuntuu olevan jo tavaramerkki saada vilmattua tilanteet aivan vituralleen. Ja mikä ihmeen kuvakulma tämäkin nyt oli! Varsinkin ahtaissa tiloissa ja tämän myötä muuten käsittämättömän upeiden vääntöjen tunnelman voi pilata puoleksi pelikentän peittävä hiusraja. Ja jos ei se riitä, niin viimeistään ilmatilassa lähtee tukka päästä. Ärhäkän Temmon johdosta verkkokalvelle välittyvien tapahtumien käsittelemisessä voi olla pääkopassa pientä prosessoitavaa harjaantumattomalle silmälle, kun Cloud ryntäilee vilarausveitsensä kanssa sen, minkä mahtuu nurkasta nurkkaan, mutta vastapainona pärretseistä tapittaa suurimman osan ajasta ihmisturrettina tai iskeytyy riveleisiin kiinni aseesta riippuen. Tifan nyrkittäminen 2 muun sijaan on aivan orkastisen tyydyttävää, vaikka Cloudin ja Parrettin liikesarjat ovat yhtä lailla mielettömiä mällejä, mutta Tifan akrobaattisuus, kompot ja puffipalletti sopivat täydellisesti gameplayhin, eli peliin. Kombat on juuri siitä syystä niin tajunnan räjäyttävän siistiä, kun iskuja tulee ja menee, shittiä lentää, kipinöitä ja pähkinöitä lähtee pieruistakin. Stalker, 3 limittiä samaan aikaan, vittu pane sitä! Vauhtinsa takia pienet yksityiskohdat voivat jäädä helposti kaiken herkkukarkin alle, mutta Dio Brandon patentoiman napin ansiosta saa hetken hengähtää ja pällistellä maailmanmenoa 100 kertaa verkkaisempana. Minkä mandoliinin kaltaiselle pirivieterille toki löytyy pikavalikko, jos hetkiäkään ei viitsi uhrata hidastelemalla, joka useissa olosuhteissa suoristaa mutkia idioottivarmoissa tilanteissa, joissa aivolohkon käyttö ei ole niin idealistista. Valitettavasti kaikista tehokkaimmin tilanteesta selviää jatkuvia vuoronvaihtoja harjoittamalla, jotta ATB-digit kasvaisivat pituutta. Tekoälyn ohjaamat partnerit eivät juurikaan kasvata mittareitaan itse, vaan jokaisen työkaverin osuuden saa suuremmalta osin hoitaa itse. Pienistä propeleimista huolimatta hirttäkää vaikka säkeestä roikkumaan, mutta tämä on parhain mahdollinen kompromissi reaaliaikaisen sekä taktisen vuoropohjaisen kamppailun välillä. Varsinkin kun nykyiselle pohjalle on aivan loputtomat mahdollisuudet lisäyksille, vaikka jälkimmäinen tästä kalapaliikista viimeisenä tulee mieleen. Todellinen vuoropohjaisuus sijoittuukin nimenomaan ATP-mittaristoon, josta heittää skillejä tai itemeitä pöytään, sillä kun konepelin alustaa tarkemmin tutkailee, käytännössä se vanha FF7 lymyää tämän kaiken kaaoksen verhon takana aivan entisellään. Mitä se nyt vittu Claudia mätkii? Mielipiteitä vaikeustasosta on todennäköisesti yhtä paljon kuin persreikiä, mutta yleisellä tasolla peli antaa hyvin balansoidun vastuksen. Paikoitellen liiankin helpon, kun vain osaa käyttää hituisenkin omaa pääkoppaa ja toimia ajatuksella. Varomattomana herran pelko on silti olemassa, jos hard difficultilla läpäisyä havittelee. Mutta tämä luonnistuu, jos AO on edes suurempi kuin kengän numero, ainakin sillä perusteella, kun itse meikä mandolinille Idiot Savantinikin siitä suoriutuu. Se on kyllä älyttömän kätevää, että ei tuo museovirasto täällä niuhota siitä, että 1700-luvun talon nurkkaan mosautetaan tommonen automaatti. Saa matkamies limonaatia milloin vaan. Ja kun ollaan taas hetkeksi päästy pakollisista Tilt TV-lässytyksistä eroon, on pommiryhmä sillä välin selvittänyt itsensä tikashelvetin läpi. Miten täältä pääsee? Sammuttanut maailman isommat kattokruunut. Mikä tämä malo on? Sekä suoriutunut ihan uskomattoman vaikeasta älykkyysosamäärätehtävistä. Viitosreaktori on päällisin puolin samasta pohjapiirroksesta veistytty savikuppi kuin aikaisempi. Edelliskerran härväämiseen on tehty tuotekehittelyitä. Tällä kertaa sähkötalouksista viedään pienemmän nallin lisäksi kauko-ohjauksella ja homma vaikuttaa jälleen hoppeelautaselta tarjotulta, mutta tälläkin kertaa isoveli valvoo siihen malliin, että matto ja tikkat kiskotaan jalkojen alta.
Tämä nyt ei pitäisi tulla yllätyksenä, kun kolmikkoa on monitoroitu jo siitä saakka, kun Stokeen talsivat. Päivystävä esimies Heidegger on tosin sen verta vellihousu, että hän tekee tästä holokaprammin ja valmistelee ilmatyynyaluksen kolmikkoa varten. Mutta meidän hyödyksi on pakoreitin varrelle kätevästi kylvetty kertakäyttöisiä käyntikortteja, joiden avulla Ropter-robotista saadaan revittyä ominaisuuksia pois kuin jokavuotuisista urheilupeleistä. Tuttu triplakytkin setti löytyy edelleen samaisesta reaktorista, mutta kun kaikkea pitää olla lisää, niin miksei sitten myös tähtitieteellisen tarkasti ajoitettavaa tattien veivaamista. Heideggerin tapaan etätöissä on residentti Shinra, joka suorassa lähetyksessä leimaa ekoterronistien aikeet demokukisiksi, eikä oikein viitsisi pistää taas yhtä reaktoria tuhkaksi vain peittääkseen jälkensä. Joulurauhan provokaatiot tehoaa vähän liiankin hyvin, varsinkin kun niin hyväksi todettu kauko-ohjattu pommi vaihtaa omistajaa pelkällä hitsauspillillä. Nyt vittu se saatanan kamera! Airbuster on pelin alussa nähdyn Skorpparin lailla silmät päästä räjäyttävä näytös, mikä iskee viimeistään luukurkkuun, jos tähän asti on retkuullut ympäri mitkarin pizzapohjaa perse paljaana. Pommia, laasereita ja sähköpapanoita, joista viimeisin aiheuttaneen tunneillaan eniten harmaita hiuksia. Come on over here! Come on over here! Let me out! Come on, coward! No, come on! You're not an electrical! You're a fake and a fraud! Ja tää musiikki. Olisi tietenkin mielisairasta olla hehkuttamatta yhtä olennaisinta osaa pelistä, tai Nobue Uematsu tulisi kirveellä ovesta. Final Fantasy, jossa ei puhuttaisi musiikista, on sama kuin sanoisi Michael Jacksonin olleen vain ja ainoastaan pedofiili. Soundtrack, joka tarjoaa kaiken mitä ikinä voisi edes toivoa ja vielä enemmän. Mahtipontisesta täysorkestrasta, sydäntä särkeviin ambientteihin ja sitten on tietenkin kummelin musakorneri. Kerättäviähän löytyy jukeboksiin iskettävien kasettien muodossa, mutta nyt ei ole ehkä paras hetki, joten pannaan ajankohtainen lätty pyörimään. Hey, wanna listen to some tunes? Ilmatyynyhaitarilta löytyy vielä kaiken muun lisäksi S-hiasta, tai ässät, jotka lähtee hihoineen päivineen, sekä Tankbuster, jonka alle ei ole kovin suotavaa jäädä. Se nyt tästä vielä puuttuisi, jos mulkku osaisi lentää. Pärretin tykkikäden ansiosta lentävä piltemä varaosasarja saa liittyä muiden slummien rojojen joukkoon ja Cloud putoaa mukana, kun yhtäkkiä ei riitä voimat nostaa edes itseään ylös. Cloudille pudotus on niin raju, että taju lähtee jo alas pudotessa ja mies jakautuu kahteen osaan. Mieleen palavat vanhat muistot ja diipeimmät kelat siitä, onko Cloud todellisuudessa edes oma itsensä vai jotain ihan muuta, ja onko siellä nupissa sisällä jokin muukin alivuokralainen. Oi herra jumala, se oli kaunis. Mä rakastuin siihen ihan täysin. Siis, Mutta millä helvetin todennäköisyydellä kristillisdemokraattien savupiiposta pamahtaisi toistamiseen solttupoika läpi? Eihän se nyt ole mitenkään mahdollista. Oi herra jumala, se oli kaunis. Mä rakastuin siihen ihan täysin. Siis... Mä en tajunnut yhtään mitä se puhuu siinä. Mä vaan kattelin sitä naiselle, että oi, ihana nainen. Ollako kohtalon ivaa törmätä sokkotreffikumppani Eeritiin uudestaan, eikä ole oikein vaihtoehtoa paetakaan, joten kai se on pakko tuhlata aikaa hyvässä seurassa. In that case... Ottajia Eeritille riittää ja Cloud päätyy väliaikaiseksi henkivartijaksi Eeritille treffien hinnalla. Mutta tietäen edelliskerran... Se meni ihan päin pyllyä. Joten tällä kertaa menemme uudestaan treffeille sen kanssa ja jatkamme tätä, kunnes hän pitää meistä, vaikka oikeastaan haluaisin yrittää jotain muuta poikaa, mutta katsotaan minne elämä vie. Uuden pariskunnan onnistuu paeta ahdistelijoita pikkasen kappelin kautta huppuhaamujen avustuksella, mutta reitti Eeritin kämpille ei ole sieltä suorimmasta päästä, joka muuttuu henkivartijan roolista kimppakävelyyn kaatopaikan romuissa. Ihanan romanttista. Riku,
Eikä ilmeisesti ole haitaksi, jos ylimääräisiä ääniä syntyisi sivutuotteena. No! Shit. Puhtosen pulmusen kiroilu on tosin Cloudillekin liikaa. Cloud! Aerith Gainsborough on Castin sairaanhoitaja sekä ainoa, joka ei väkivallan puoleen käänny kuin pakon edessä, ja aseenaan onkin käytössä pelkkä kepakko. Muihin nähden on liikehdintä sen verta eleganttia, ettei leidi nyt mitään kuperkeikkoja vedä, vaan pyörii kuin ryssä Anttilassa. Paitsi siinä vaiheessa, kun joku pökkää takapäin, niin johan pikkuhousu pilkahtaa. Kaverilla aina holet mielessä. Käsi käy jatkuvasti. So, Cloud, what's your favorite flower? Tempo Aerithin seurassa muuttuu ensimmäistä kertaa tokiolaisen piripäämuurahaisen 247 työnarkomania Overdriveesta melankolisen rauhalliseksi ja jopa huolettomaksi ajan vietoksi. Vaikka keskellä rämäistä slummiläävää toikkaroidaan, niin Aerithin seurassa mieli lepää. Samalla kuollen hieman sisältä tietäen sen, että saadaan kuunnella Aerithin piruilua ja hulvattomia puujalkoja tuntitolkulla. Sillä Aerithin läpät ei riitä loppuakseen. Hello, I'm Some People. Nice to meet you. Aerithin lukaali Sektor 5 on aivan jumalattoman kaunis. Tosi kiva kämppä, hei. Niin. Mä asun täällä. Tässä on mun uusi miesystävä Niko. Moi! Kaikkea muuta mitä tähän asti on nähty, ja Cloud saakin bodyguardin tööltään vasten tahtoaan kunniatehtävän kerätä kukkia Aerithin penkistä, joka aiheuttaa räjähdysmäisen työtarjousaallon. Pian ollaankin vohkimassa lapsia, katsomassa VR-brunaa, hakkaamassa laatikoita sekä jutellaan kukkien kanssa, sillä Aerith tuntuu tietävän maaperän happamuusasteesta enemmänkin. No mä yritän olla mahdollisimman huomaamattomana siinä välissä, kun tulkkina. Yritän viestittää tietoa sinne alaspäin ja sitten taas onkin sieltä nurmen alta tietoa takaisin. Mitä? Yöpuulla Cloud muistelee aikoja purkoillaan, kun Mutsikin painosti parisuhteeseen, mutta Aerithin saanee potkia itkukurkussa ulos morsmaikkulistalta, kun Aerithin äiti haluaa Cloudin läksivän yksin yön hämärään, eikä näkisi Aerithia enää koskaan. Mutta pakoa hieman vaikeuttanee köyhän miehen hälytysjärjestelmä. What are you doing? Nothing. Matkustamalla kauemmas löytää lähemmäs ja kuinkas ollakaan eräs ei ole kyllästynyt angstipoikaan. Vielä. Ja onnistuu jollain mustalla magialla teleporteeraamaan itsensä edelle ja edelle. Jotain selittämätöntä tämä peli ja koko compilationin kikkare on onnistunut saamaan aikaan, sillä olla sitten kuinka syvissä psykoisessa tahansa, niin on todella outoa tuntea ja hieman hävettääkin myöntää rakastuneensa johonkin, jota ei ole oikeasti edes olemassa. You can't fall in love with me. Even if you think you have. It's not real. Koska on se nyt ihan naurettava ajatus, mutta Aerithissä on sitä, mitä en halua menettää itsessäni. Pirteää, lämminsydämistä, luonnonlasta ja huolien unohtamisen ammattilaista, joka saa Alzheimeroitua kaiken ympäröivän pahuuden itsestään pois. Vääntää vitseä asiasta kuin toisesta, vaikka todellisuudessa mikään ei ole hyvin. Kun niin ikään Cloudin väsynyt kylmä sekä hiljainen olemus heijastuvat muistuttamaan reality checkillä meikäläistä siitä, että tuohan olen minä. Se, joka piiloutuu oman kuorensa sisään eikä oikeasti tunne saavansa koskaan mitään aikaan ja tuntuu kuin eläisi yhtä suurta valhetta. Nämä muussattuna yhteen muodostavat todella hämmentävän peilikuvamaisen ristiriidan itsestäni, varsinkin kun Aerith on juuri se, joka pehmittää Cloudin kuorta. Näiden kahden dialogi on kuin omien ajatusten pyörremyrsky, vaikka siellä suurimman osan ajasta ei pyörikään mitään. Anteeksi, eksyin hetkeksi sisäisen maustetyttöjen itsensä moukaroimisen maailmaan. Paluu Sektor 7 ei käy K-Marketin kautta, vaan sortuneen motarin läpi, jossa on ehkä parhaimmat ei-alkuperäisessä pelissä esiintyvät kipaleet
ja siihen ne hyvät puolet sitten suurimmalta osin jääkin. Sitten nauratti mennä takaisin treffien alkuun, kun tuntui siltä, että ne olivat niin kuin ohi. Voiko tämän paremmin jatkoajalle menneitä treffejä viettää, kun reitille on jostain käsittämättömästä syystä eksynyt kourakäsiä, joilla voi rutosti hinkata Eerittiä ympäriinsä ja sen jälkeen pilata komppi sekoilemalla yläfemmojen kanssa. Tämän upeampaa kirjoitusta näiden kahden välillä ei oikeasti voi keksiä, mutta kourien sivuaktiviteettiveivailu latistaneen tunnelmaa. Onko sulla ollut kivaa nyt? Mulla siis itellä ollut ihan vitun paskaa viimeiset puoli tuntia. Ennen teidän erkamista tulee puheeksi Cloudin entiset poikatyökaverit ja Eeritin ainoa poikakaveri, joka tietenkin oli... Gongaga. What's so funny about Gongaga? You know Gongaga? No. Oh. Me? Gongaga. Vaikka remakeissa ei olekaan teltta-itemiä, niin jostain luonnollisista johtuvista syistä Vyötärön seudulle alkaa teltta rakentua ihan ilman save pointtiakin, ja Seiska-sektorin saa unohtaa, kun Avalancella on ilmeisesti budjettikirstusta hynyiset loppu, ja Tifa on passitettu taksikyydillä vietäväksi Kuravalli Marketille varakulli Don Corneon pantavaksi. Mielettömän näköisessä neonvaloloisteessa kylpävä Wall Market on Midgarin UG-viihteen mekka, jossa stoalaisuudesta ei ole tietoakaan ja kaiken näköistä hämärähemmoa näkee tarjoamassa palvelujaan jo portille päästessä petihommista viallisiin rahavaihtoautomaatteihin. No siinä nyt on joku Syvemmältä menomastaa paikallistaa entistä enemmän huojuvia veronmaksajia sekä Zonin, joka ei tiedä mennäkö naisiin vai hoitoon. Houkutuksista huolimatta on päätehtävänä päästä Don Corneon auditointiin tavalla tai toisella pelastakseen Tifan. Ja sä saatanan pirttihirmu, meet jonon perälleen. Mitä sä sanoit? Ja siinä tarvitaan trion apua. Yhtäkään ei kiinnosta ottaa kaksikkoa suojatikseen ja hieroja Madame Ämmäkin suostuu yhteistyöhön vain maksusta. Ämmien tapaan, mutta jos rahuja ei ole missään, niin hieronta on sen mukaista. Nyt on maksun paikka, nyt on maksun paikka. Wonder Cream! Ainoa tapa saada Eerit näyttämään miljoonan kilin huoralta ja sisäänpääsy Corneon kirkkaisiin saleihin on mätkiä itsensä Corneo-kapin mestariksi, joka pelisääntöjen nyörejä kirstelevästä huijareista huolimatta onnistuu vaikka silmät sidottuna ja vaikka Corneon ketalle heittäisi asuntolainansa peliin. Hey, that's cheating! Mitä? Ei. Tätähän ei alkuperäiseen ohjelmanumeroon oltu sovittu ja tästä Madame vetää niin kovat kilarit, että Japski-versio on pelkkää syntvavea. Näytöksellään pariskunta on saavuttanut varsinaisen vanikunnan ja päkkärin eteen alkaakin kasaantua kannustavia superchatteja subscribereilta. No, perfect. It's in Japanese. Jingchao no ning tao. Wait, that's Chinese. Oma kotitalo kaatuu ja Eerit pääsee tällättäväksi Disney-prinsessaksi. Tällä välin Cloudille sijoittaa loppuaikaa hyvä veli Johnin Yakuza-maailmassa. Mä tajusin just, mulla ei makkupussi. Jonka kanssa valloitetaan koko Wall Market eli ravataan ympäriinsä. Rekkituotettu unohtaa. Eikä oo. Tötöilen ympäri kujia. Hei! Raapien miehittämättömästä katukioskista materiahipilsoosia ja Pervolle ukolle inspiraationsa eli VIP-passinsa naisiin. Samalla on hyvä aikaa hikoilla senttien kanssa paikallisella punttiksella ja raivokylvetä höyryveturin lailla itseltään jalat alta. Lopulta Eeritin puolipäivää kestänyt laittautuminen alkaa olla valmis, mutta pukeutuminen punaiseksi muumioksi ei yksin riitä ja ratkaisu löytyy täältä. Tunna, eiköhän lähdetä tästä afterskiin puolelle. Se on kun on hyvät menotanssit, monotanssit, mitkä tanssit, hyvät tanssit. Honeybee Innissä loiditaan karvakulliäjistäkin kaunottaria, mutta sitä ennen täytyy Cloudin häpäistä itsensä kaikkien edessä kahden miehen Selkäkadun poikien tanssiesityksellä, joka on epäironisesti ehkä siistein juttu ikinä. Jotta elokuvan tekijöitä ei pidettäisi sovinisteina, tässä hieman silmänruokaa naisväelle. Mennäänkö takas? Ei todellakaan mennä, nyt vasta olisi ollut.
Kuuleman mukaan Cloud ei tanssi, enkä kyllä minäkään, mutta ei se tarkoita, etteikö osaisi. PC-version modeja saakin innolla odottaa, kun parketille lykätään Cloud ja Sephiroth. Kilomeikkiä naamalle, nyytit vedetty niin, että näyttää edestä tytöltä ja takaa vitun tyhmältä, mekko päälle ja sisäänpääsy kartanolle on taattu. Don Corneo Smash Wives Ultimate on saanut uuden haastajan. Want to be dominated? We'll dominate you. We'll ask you to be gentle. Oh shit, damn, you looking real cute. Yhtään en ihmettelisi, jos joku on narissut tästäkin, vaikka juuri tämä on todiste siitä, kuinka Neliö Enixin porukka on laskenut massiiviset ballsinsa pöydälle ja todennut, että tämähän vedetään täysillä joka osa-alueella ja vielä enemmän. Miehisyyden perikuva ja aina öljyisissä haalareissa ja paskanen ja hirvien näköinen, niin yhtäkkiä tämä rupeaa käyttää hammeita. Perkele, kun korpea, kun ei koskaan näytetä asioita niin kuin kaikki haluaa. Saatana, kun pelätään aina, että joku loukkaantuu tai joku ei ymmärrä. Minkään aatteen vinguttajille tai toisen puolesta olemattomasta loukkaantuville ei kumarrella, vaan koko peli on alusta loppuun oma jutun tekemistä, välittämättä paskan marjaakaan siitä alkaako joku elämänsä kyllästynyt Mirkku tai Markku motkottamaan kiroilusta, tai miten hahmoja on menty muuttamaan alkuperäisestä todennäköisesti vailla mitään hajua, mitä kipparikalle hahmot ovat muutakin kuin tekstinä näytöllä. Sillä kaikki remaken jäsenet ovat 1000% parempia ja aitoja omia itseään, omine syineen ja tarkoituksineen, joka saa kaiken tuntumaan elävältä, eletyltä ja aidolta, vaikka fiktiota onkin, ja joka muuta väittää on konkreettisesti väärässä. Se ei ole edes mielipide, vaan totuus. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että yksikään hahmo olisi täydellisesti kirjoitettu. Päinvastoin. Onko sinun, rakas katsoja, elämä täydellisesti kirjoitettu? Kartanon Ugly Bastardit löyhkäävät niin pahalle, että lähtee reflektiivinen tietoisuus tekstiilitasorakenteelle ja pian on koko kopla kasassa, mutta aivan kaikki eivät ole vielä tuttuja näissä naamiaisissa. Kuka vittu sinä oot? Tärkeämpää on kuitenkin Keskity! Corneon juttuille pääsy siitä, mitä yhteistyötä Shinra näiden mulkkujen kanssa oikein tekee, mutta sitä ennen on jonkun 3 uhrauduttava lähettävän karvakullin armoille. Kukas muukaan kuin Cloud sinne passitetaan. Mutta älkää huoliko! Kaikille keksitään kyllä ohjelmaa. Tifa ja Eerit joutuvat Gangbang Corneriin, ainoa vaan, että tässä casting couchissa ainoastaan gängiä pängitään, kun Cheerit löytää Ultimate Weaponinsa. Ennen kuin Corneo ehtii laittaa vahingossa kukkua huuleen, on huulessa kohta muutakin kuin korkkareiden kantapala. Kaikkea muuta kuin elämän nestettä on tästä juupista lähes mahdotonta saada ulos, mutta sen verran informatioonea irtoaa, että Shinra olisi tuhoamassa Sektor 7 tasoa ylläpitävän pilarin saadakseen Avalanchen nalkkiin, pudottaisen samalla 10 000 viattomien päälle. Sehän tarkoittaisi sitä, että he tuhoutuisivat siinä mukana, mikä olisi hiivatin kenkkua. Täysin älyvapaalta idealta se vaikuttaakin ja on parempi pelata varman päälle syöksyen äkkiä nostamaan mekkala Sektor 7 kuin painaa asia villaisella. Corneolla on tosin viimeinen ässä hihassaan. Kun sä oot tehnyt tarpeesi ja vedät vessan, niin jäät sä koskaan miettimään, että mihin se sun kakkas oikein meni. No mä voin kertoa sulle, että se ei mystisesti vaan katoa mihinkään. Vaan sillä hetkellä, kun sä sanot sille heido, niin tuolla maan alla on ihmisiä, jotka sanoo sille hyvää päivää. Kuitenkin ennen Kahle-kuningas Apsua on viemärissä päästy saman tien sinne kuuluvan Temptation Islandin tuntuun, kun Tifa alkaa Eeritin selän takana udella Cloudin uudesta ystävättärestä. And that's all there is to it. Sure there isn't something else going on? No. Tarkkasilmäisimmät saattavat huomata Cloudilla on muillakin aseitten vaihtuvan kuin sukat, ja näiden aseiden ympärille on käytännössä myös keskitetty hahmojen kehitys, joista jokainen ase luo toisistaan poikkeavaa pelityyliä, ja jos kokee möhläneensä upgradeinsa, voi partiopojalla kaapia käytetyt sipoolaset talteen ja aloittaa alusta. Eikä siinä vielä kaikki. Yksittäisen aseen mukana tulee kaupan päälle erikoismuovi, jonka masteroimalla ja keräämällä koko sarjan jokaista asetta myöten muistaa osaavansa pian käyttää niitä kaikkia.
Lisäksi on tuttu valikoima rannekuruja sekä muuta roinaa. Tämän syvemmästä mekaniikasta ei ole kyse, mutta todellinen helmi piilee materioissa. Nämä eri väreissä kiiluvat lasipallot käyttäytyvät samaan tapaan alkuperäisiin peliin nähden, mutta reaaliaikaisen temmellyksen myötä pelikirjan kuviot on entistä monimuotoisemmat ja niin herkulliset mielipuolisille taktiikoille. Toimintatavaltaan yksinkertaisimmat vihreät kuulat ovat klassisimpia murkuloita. 4 elementtikimaran, helvetin, jaken ja sepin, jääpuikkojen sekä paineilman rinnalla on erinäisiä mielentilaan vaikuttavia nappeja nopeuttamaan ja suojautumaan vaaroilta unohtamatta ensihoidon oleellista osaa. Tätä tukemassa on siniset boltsit, joka luo keissakuulan, jolla voi levittää ilosanomaa jokaiseen suuntaan. Välittää elementaalista mielipahaa suoraan aseen kautta tai pumpata ekoaan samalla kun potkii muita mahaan. Vanillan sinivihreä heterointi ei ole suinkaan ainoa vaihtoehto, vaan jotkin keltaiset ja violetit murkulat onnistuvat myös luomaan yhteyden keskenään. Legendaarinen enemy skill yhdistettynä HP Absorptioniin, ehkä turhin kombinaatio ikinä, ainakin vielä tässä vaiheessa kun enemy skillin kattaus on nakkikioskin menun kokoinen. Mutta onpahan olemassa. Kusenkeltaisiin materioihin onkin lykätty lähinnä ylijäämätavara sekä hiilaukset, jotka eivät käytä MP:tä. Koska mikä helvetin magic-materia se on, jos ei se käytä manaa? SS-materia on kätsy vihollisten heikkouksien vaklaamiseen ja on infoineen jopa liiankin avokätinen paikoitellen neuvoen lähes kädestä pitäen toimintakaavan, lompakon paksuuden, henkkarit, kotiavaimet ja muun kuolinpesän sisällön, vaikka elementtiheikkous riittäisikin. Vaikka minä homo olisin, niin ei minua sitä itselle tarvitse kertoa! Olisi ihan kiva olla tietämättäkin asioita ilman, että kokisi tunkeutuneensa vastaamon tietokantaan. Muista keltuaisista ATP Boost on ilmeisesti loikannut puolueesta, joka kyllä kuuluisi viimeiseen kategoriaan, Tiimi Violettiin. HP- ja MP-kullin kasvatuksen osastolta löytyy kaikki reaaliaikaisen taistelun lisäkilkkeet, joista luvattoman moni kuuluisi peliin vakiona. Sillä on aika älytöntä tuulata materiaslotti siihen, että voit vetää kärryn pyörää. Joko pelataan pesäpalloa? Viimeisenä, muttei vähäisimpänä, on punaiset Kinder-yllätysmunamateriat, joihin on jollain ilveellä ängetty talon kokoinen lelu ulkoilutettavaksi, jotka käskystä käyvät pahaa aavistamattomien ohikulkijoiden kimppuun. Tällä välin on tosi TV:n syövereistä räpiköity Mä oon! Oikeasti! Mulla ei mitään ajata! Siirrettävämpään ilmatilaan junien hautuumaalle, jossa kuuleman mukaan kummyttelee. No mitä helvettiä nää sitten oli? Junavarikolla henkensä edestä pelätään niin vakoväärällään, Ihan. Lutka! Ei saatana! että sama se on mennä vihille molempien kanssa ennen kuin nirri lähtee paskahalvauksesta. Eerit ei tosin oikeasti onnettomia mörköjä pelkää, ja hautahuutaja tuntuukin tietävän käsikirjoituksesta enemmän kuin oli sovittu. Coolit yrittävät lähinnä tuhlata ryhmän kallisarvoista aikaa, sillä Sektor 7 kattoa ollaan ihan oikeasti pudottamassa niskaan, ja haamujen leikki on kuin meikäläisen vitsit. Eli väännetään veistä haavassa entisestään näyttämällä hahmoille pahimpia painajaisiaan, että kohta taas traumat laukeaa ja läheiset katoaa. Tifalle Marlinin menettäminen ja Eeritille yksin jääminen olisi viimeinen niitti. Pilarin juurella kemujen portsareina toimii jälleen haamut, jotka viivyttävät sakkia juuri sen verran, että pääsevät näkemään Wedgen rymistelyn ja kokemaan samat delirium-rallit kuin Cloud, mutta oikeasti. Look out, Ted! Sekalaisen seurakunnan epätoivoinen taistelu alkaa syödä verojaan ja on mielettömän sydäntä särkevän upea nähdä pienessä, mutta tärkeässäkin osassa olevien hahmojen saavan omat tähtihetkensä. Symppis Wedgen rötkäleen niin Pixin kuin varsinkin Jessien, joka kuolee oman syyllisyyden tunteen kautta, vaikka ei lähimaillekaan ollut syyllinen kaiken tuhon määrään. Jessie. Tällä välin Eerit on kaiken kaaoksen keskellä löytänyt Marlinin, joidenka välillä syntyy hetkellisesti jotain haamujokin mystisempää yhteyttä. Ottaen huomioon, että Marlene on ainoa penska, joka ei pari vuotta myöhemmin Advent Childrenin aikaan saanut geostigmasta tartuntaa, josten mistä sitä tietää, jos Eerit teki jonkun raivonopean datasiirron lataamalla Hautopikam Cetra-oppikurssin Marlenin pollaan. Tai jotain.
Levyn pudottaminen kaikkien niskaan on niin älytön idea, että turksitkin epäilevät logiikkaa tämän takana, mutta silti pudottavat koko moskan alas, koska syythän voi laittaa taas Avalanchen niskaan. Että se siitä sen. Mikä toi on? Kaiken rytökasojen keskellä alkaa pöly laskeutua ja realiteetit värittyä. Barrett kokee ylivoimaisimman kolauksen luolleen Marlenein jääneen koko paskan alle, mutta Eritin 4D-sakkitaktiikan ansiosta onnistui aivopestä Marleen mukaansa ja turvaan oman vapauden hinnalla. Matkalla Eritin talolle tulee Sephiroth pääkoppaan pyörimään kuin pettynyt isä ilmoittelevaan sävyyn Cloudin sählänneen taas. You have failed again, I see. Susta ei koskaan voi tulla mitään. Sä oot koko elämän ihan täysin olla. Aivan kuin Cloud olisi eksynyt New Game Plussaan ilman, että muistaa ensi kerrastakaan mitään. Ei ollut kertaa harjoituksiin. Eritin talolle Barrett rynnii kuin mikäkin SWAT-ryhmä ja kaikkien onneksi Marleen on varmassa turvassa. Sängyn sisällä. Se on kuule maailman turvallisin paikka silloin, kun ruvetaan attoamme ja pläjäyttelee. Mutta me jäädään täällä maan pinnalle, kuule. Saatana veisaa virsiä ja grillattavaksi. Ainoa tehtävä on vain saada Erit takaisin, mutta Elmira ei tälle ajatukselle lämpiä, sillä ei halua taas menettää läheistään. Elmiran mukaan Eritin oikea äiti oli rappio alkoholis, luultavasti painot Shinran laprasta henkihievereissä, eikä korkkarijuokse ollut Setrojen vahvimmasta päästä. Epäilyttävän tutun oloinen viestinvaihto tapahtui ja Elmira sai hoitaakseen Pastor Sword nuoren Eritin. Nopeasti tytöstä esiintyikin kummallisuuksia, kun sanat miehensä kuolemisesta vain päiviä ennen oikeasta viestistä sai tajuamaan, että jotain kalaista Eritissä on, varsinkin pukumiesten tullessa hakemaan. Syy, miksi Shinra jahtaa Eritia, on se, että hän on ainoa jäljellä oleva Setra. Siis niitä puunhalaajia ja haudan huutajia, joista puhuttiin joskus 3 tuntia sitten. Eritin olisi Tarun mukaan määrä johdattaa heidät luvattuun mikä maahan, jossa Peter pani Setroja. Mikä ensinnäkään ei ole edes olemassa, vaan jonkun Denaproffan psykoosin täyteistä toiveajattelua. Eikä ihmekään, kun avaruudesta pamahtava alien Jeesus tittelöidään vahingossa hautahuutajaksi Suomen rikoslakioikeuden tyyliin, koska aina on löydettävä syyllinen, eli tässä tapauksessa se rotu, joka ensimmäisenä tulee mieleen. Mitä vielä? Siitetään Setra ja joku labrarotta yhteen, niin saadaan supersetra. Tai saatanan rotta! Saattanee olla hyvä mainita, että Final Fantasy 7 maailmassa tiedemiehet eivät pelkästään ole stereotyyppisen flipahtaneita valkotakkeja, vaan myös jumalattomia panomiehiä. Ja Hojon tapauksessa vain Nomura tietää, mitä Kaheli aikoo. Elon jääneitä palataan etsimään Sektor 7 ja tuhon jälki on musertavaa katsottavaa ja yhtä lailla kuunneltavaa. On hyvä muistaa, että niskaan pudotetulla pleitillä eli yhtä lailla porukkaa, joilta vedettiin matto jalkojen alta. Kaikki on lähes tunnistamattomassa kunnossa eikä ketään näy, mutta Wedgen loukun luota löytyy reikä, jossa on maanalainen tutkimuskeskus, joka johtaa entistä syvemmälle. Pudotuksen johdosta porukka flippaa erilleen toisistaan toistaiseksi tuntemattomasta syystä, mutta nyt puikoissaan Barrett. Ja Barretteja ei ollakaan juurikaan tunnusteltu Cloudin deittien keskeltä. Ja ensivaikutelmat ovatkin saattaneet olla vain raivoava äänitorvi, joka menee kaikkien perse edellä puuhun eikä oikein funtsi asioita loppuun. Vaikka näkemykset onkin vähän mustavalkoisia. Metallin vahvan kuoren alla on kuitenkin nallekarhu, jonka tarkoitukset eivät puhtaampia voisi olla. Okay, you can go. She's tougher than me. Maanalaisesta labrasta löytyy Wedge ja jotain muutakin herkkua, joita riittää ihan armeijaksi asti. Tämähän on jo toinen video peräkanaa, kun pelissä on testilabra kätkien sisänsä karun todellisuuden lafkan metkuista. Museokierros tulee päätökseen, kun haamuportsarit saattaa porukan takaisin maanpinnalle. On parempi jatkaa kiskolta lähtenyttä tarinaa.
Eeretin luona preparoidaan lähtöä Shinran pääkallopaikalle ja ollaan Tifan sekä Barrettin surpuserona unohtamatta Eeritiä, joka juttelee joko telepatian avulla tai Cloudilla on skitsofrenia. Se nyt on Cloudilla todennäköisesti muutenkin, mutta pelastuspartio on matkalla, halusi Elmira sitä tai ei. Tulkaa hakemaan mut pois täältä! Ennen lähtöä aukeaa mahdollisuus tehdä kaiken kiireen keskellä ihan huuhaa sivutehtäviä. Tässä on tärkeää päästä oikeaan diskofiilinkiin, jotta lampio pysyy rentona. Sitten kun on perusliikkeet hallussa, voidaankin lähteä vähän spesiaalimpiin liikkeisiin tällä tavoin. Pumpata Tifalla rautaa, mätkiä jättimäistä labrahärkää sekä paikallistaa lähialueen nammusedät pedomeetterillä patikoimalla ympäriinsä. Tämä toivon mukaan ei ole ennen, sillä tie Shinran luovien Wallmarketin ja Don Corneon nurkkien kautta. Man on the Insidein Lesleen avulla lähdetään toiselle kierrokselle sosiaalisen median käytäville ja otetaan revanssi Apsun kanssa, joka on ehtinyt munimaan itselleen mini-armeijan. Joulupukin kontista saadaan lahjaksi grappling gunit, joilla päästään kapuamaan lahonneen Sektor 7 raunioita pitkin Shinran pääkallopaikkaa kohti. Loputtoman kiipeämisen lomassa saa nauttia visuaalikompotäyteisistä näkymistä, taistellen lentäviä möllejä vastaan saaden hädin tuskin mistään mitään selvää, raahautua väleistä joista mahtuisi kävellenkin, ja taustan kruunaa alkuperäistä peliäkin tuhroisempi J-Pekki Skybox. Vittu kun tuli räjättyä eilen. Hirveä morkkis, tuli joutuu rähinäviinaa eilen, oltu vähän rockista ja keitteli kaikki kamat tonne kadulle. Graavisestihan peli on aivan uskomattoman upean näköinen, mutta tekstuurien laatu ja latautuminen on välillä aivan hävyttömän tahmeaa. Kyse onkin täysin rautarajoittuvuudesta kiinni, ja 7 vuotta vanha PlayStation 4 ei kerta kaikkiaan pysty sentään ihmeisiin. Tähän onneksi on tulossa muutos. Kiitos saatana. Megakorporaation 100-kerroksisen sokkelon ratkominen ei ole ihan itsestäänselvyys, ja käynti etuoven kautta olisi itsemurhaliike, vaikka etupihalla on vähemmän sakkia kuin takahuoneen taukotilassa, joten huomiota herättävä missio muuttuu ramboiluksi toimintatavasta riippumatta. Moro. Joo, sorry, tässä on ollut väärinkäsitys nimittäin. Kato, kun nämä talot tässä kadulla on aika samanlaisia nämä uudet, niin tuossa oli toi meidän yhtiötoveri, jonka luo oltiin... Mitä? Ei, mut me ei jäädä vaivaamaan pidemmäksi aikaa. Kaikkea hyvää kaikille. Nobody's home. Mutta kuin ihmeen kaupalla minkään valtakunnan hälytystä pölkkypäiden toheloinnista ei synny. Shinran asiakaspalvelu on ainakin alaluokkaista, kaikki aulan ovet on pantu säppiin ja henkilökunta haihtunut olemattomiin jättäen paradoksaalisen arvoituksen jälkeensä. Avainkortti turvamuurin takana ja ulospääsy kaikkialle lukossa. Ainoa vaihtoehto on, että joku on käynyt jättämässä ylimääräisen käyntikortin ja stalkkaa jokaista liikettä, kun taika lankeaa ennen kuin seinät kerkeää edes manuaalisesti sammuttaa. Eli Tifan loikkiminen kattolampuissa ja puolapuilla keimailu ei ollut muuta kuin pelkkää fanserviisiä. Eikä voi kyllä kieltääkään, etteikö se olisi ollut sen arvoista. Tissit. Perkele vittu saatana! Bäkä. Reuhovessuori Hojon labra, jossa Eeritiä todennäköisesti pidetään vankina, on sijavoisen ylösnousemuksen päässä ja sinne pääsy on joko nopea ja kivulias tai hidas ja kivulias. Originellista tuttu portaikko on viety entistä naurettavimpiin sfääreihin tahdin hidastuessa samalla toisilleen vittuulun kasvaessa ja Barrett pyörisi mieluummin sikiöasennossa takaisin alas kuin ottaisi enää askeltakaan. Jaksa. No ei vittu välttämättä jaksa. Kohtahan jäät alahalkomaan ilman. Sä oot laiska paska. Another struggle. It's not climbing stairs. So much trouble. I wanna go back. Worst route ever. The end. Turistikierros Persepentin kullinvenyttelymuseossa täyttää sopivasti propagandamittarin Shinran moniajokyvyistä. Ja täydellinen esimerkki ihmiskunnan luontaisesta ahneudesta, joka ei näytä ainoastaan historiaa, vaan myös ensi vuoden sään. Hei! Mitä nyt? Älkää vie! Terve. Koko kevään syyssää. Tuolla on tollasta. Tossa on tommonen. Pytingissä törmätään tuttuihin vanhoista peleistä ja foliohattua kirjaimelle vetämällä täysin muista peleistä.
Trio ei ole ainoa, joka Shinran käytävillä tuntikaupalla laahustaa, eikä Cloud tunnu myöskään olevan ainoa, joka näkee harhoja koomassa vaeltavasta jääkaappipakastimesta. Se vaan niinku ilmestyi jostain. Eikä mä tiedä kuka sen ekana bongas. Mut jossain vaiheessa se vaan ilmestyi kadulle. No mun mielestä se tuli aina vähän niinku iltaisin, että missä se sitten oli kaikki aamut tai päivät. Sitä ei kai kukaan tiennyt. Hälytykset ohittanut ja kolmikon persetä pyyhkinyt on itse poromestari ja yllättäen ja loogisesti vähemmän yllättäen Avalanchen jäsen. Say what? Jota pidetään lukittuna glorifioidussa vankilassa, jonka kädet eivät aivan riitä Hojoon lapraan pääsemisessä, mutta riittää salakuuntelemaan isokenkäisten lässytystä Paskahuussin ilmastointikanavassa. Paikalle on kokoontunut koko komppanian kaarti, asetuotannon alistaja Vosu Scarlett, minä olen hieno nainen! Keskitysleirin komentaja Heidegger, vaivaisten kiduttaja Rohvessori Hojo. Onko täällä mielestänne kuuma? Ei ollenkaan. Niin ei pitäisikään. Avaruusdildojen kehityksen suurvisiiri Palmer sekä arkkitehti-direktööri Reeve, joka väenvängällä haluaisi lähteä latomaan koko paskalafkasta. Minä en välitä paskaakaan enää palkasta, en autoedusta enkä optioista. Paskaa kaikki, saatte pitäkää paskanne. Onko nämä monta kertaa paska? Paskaa 3 kertaa. Se on hyvä. Mengeleä stalkataan kuin itse maestro parhaina päivinään ja Eerit onneksi saadaan vapautettua Hojon Horny-jailistä, mutta Luihu onnistuu joka kerta luikertelemaan karkuun heittämällä roskatuotantoaan väliin. Eerit ei ole ainoa, joka saadaan vapautettua, ja samaisen Marleneille tehdyn mindtrickin avulla Remmiin liittyy olympiasoihtua hännässään kantava susikoira leijona, punainen 13. Aamulla irtokorvat päähän ja hirveässä tutinassa esittämään päiväkotilapsille jotain saatana hauvaa. Joka osaa puhua. Barrettin kanssa homma tuntuu natsaavan jo lähtötelineestä ja kaksikko on kuin suoraan Rasaurista. I'm Michael Jackson, you Tito. Cloudin kalustossa kiertävät Jenova-mössöt alkavat päässä piippaamaan kuin natskulit sormuksen perään Jerovan olinpaikan lähestyessä ja reflektiivinen tietoisuus on taas tekstiilitasorakenteella. Herätys tulee Eeritin tuhrimassa sviitissä, jossa pamahtaa Eeritin infomersiaali siitä, että mikä helvetti on homman nimi. Lentävät perunsäkit ja kärpässarjalaiset ovat kohtalon kätyreitä, planeetan tahto, siitä mitä pitäisi tapahtua ja että aikajatkumon pitäisi olla vakio, eli niitä vannoutuneita kitisijöitä, jotka henkeen ja vereen haluavat aidon ja alkuperäisen tarinan ilman mitään maustehässäköitä. Nyt käsistä on menty peukaloimaan niin isolla kädellä, että Wetkekin on eksynyt mestoille, jotta ryhmärämä pääsi joskus poiskin. Tutkimuslaitoksen sydämessä ei Jenova ole enää snäkäritiskin taakse muurattu umpeen, vaan on solmittu massiiviseen letkuhelvettipainajaiseen suoraan Akirasta. Jenova. Cloudille iskee tällä kertaa niin ärhät psykoosit, että nyt muutkin näkevät Sephirotin vittuilun, ilman että Cloud ehtii edes avautua siitä, että kaikki mikään ei ollutkaan pelkkää päänsärkyä. Näeks mä jotain vai enks mä nää? Onks tossa joku vai näeks mä ihan olemattomia? Sä oot kuollut. Sua ei oo olemassa. Ootkos varma? Jos noin toistetaan A touching reunion. Se, että Sephiroth viskelee käyntikorttejaan ja varppailee ympäri taloa, vetää vertoa ihmepantun mystiikalle, mutta millainen Sephiroth oli alkuperäisessä pelissä? Aivan samanlainen kuumotteleva manipuloija, joka hyppii elämän ja kuoleman välimaastossa. Mutta jotain suurempaa tai poikkeavaa on tekeillä. Yksi, joka tietää enemmän kuin toiset. Akira-letkujen seassa pyöritään tunteroisen ajan Hojon testiranan koekaniineina turhahkon lisähötön muodossa, aivokattiloinen ja miekkaspeden pyöriteltävänä. We're still not really sure what it's all about. We're still not really sure why. But we know it's right here, right now, and right peculiar. Hey guys! Tämä ei edistä mitään muuta kuin hahmojen välistä kemiaa ja sitä, että saadaan taas bändi kasaan, kun Sephiroth saa sillä välin noukkia alien mutsinsa.
Redin ohjastaminenkaan ei ole mahdollista. Luonnollisesti syystä, että Red liittyy mukaan niin loppupuolella peliä. Sulla onkin tommonen taktiikka. Mutta olisi ollut siisti saada edes maistiaista karvakasan kyvyistä villeripoukkoilun ohessa, joka olisi tuonut matkaan muutakin kuin PHS-luureja tiisaavan D-Tourin. Sephiroth on ehkä maailman historian surkein peittämään jälkensä ja kiehuvaa mustikkakeittoa on käytävälle vuodatettu mukitolkulla, joka johdattaa presidentti Sinran toimistoon, jossa iso kiho on parhaillaan vetämässä leukoja hieman hooseemmalla tavalla. Barret haluaa tosin puhdistaa ensin Avalancen maineen ja poliittisten erimielisyyksien keskellä Barret on pian se, joka ei tule olemaan osana Rush Hour 3. Muiden ilmeisesti jääden ihastelemaan ulkoilmaa. Mulle tulee semmoinen olo, että ei mulla mitään hätää. Mulla on fyrkka. Varo perää! Sephiroth tuo puukon ampumaaseen leikkiin ja kertaus vahvistaa säännön, joita ei ole ennestään merkitty kertaukseksi. Tämä menee kuitenkin yli äyräiden kohtalon vesillä, ja planeetan perunasäkkiairueet joutuvat antamaan ensiapua, kun Sephiroth summanaa jo nyt ensimmäisen muodon Jenovasta kentälle. Jenova unelmakutojaa ei turhaan tituleerata hallusinaatioksi, sillä diipeimmät kelat, mitä tähän asti koko peli on vihjailut, eivät tule menneisyydestä tai tulevaisuudesta, vaan tästä hetkestä. Kun olisi heitetty viime vuosituhannen lopun nostalgiamereen, joka on itselle ehtinyt vanhenta vasta vuoden verran. Tämä alternatiivitodellisuustaistelun aiheuttama vuusia ja leikittely modernin version sekä antiikkisen alkuperän välillä syö itsensä läpi mikrokosmokseen, joka ejakulatiivisten sävelien ansiosta luo niin euforisia emotioita, etten tiedä mitä vittua mä selitän. Suomen kielellä ehkä sitä, että tämä taistelu on jotain uutta, joka on enemmän Final Fantasy 7 kuin mitä sillä on lupa olla. Elvis go, let it flow, antakaa palaa, anna mennä, go! Jenovasta pölähtää pihalle Herra 49, joka oli Cloudin seinänaapuri, ja radiomaston juuressa on Sephirothin lätkätiimin pelaaja numero 2, joka oli lasten piilopaikassa vitossektorilla nähty namusetä. Skriptissä pysymisen takia ohjaaja käskee Barretin laiskaa moukäppäjää nousemaan ylös, ulos ja lenkille, ja yritetään sitä, mitä ollaan tehty jo aivan alusta saakka. Ehriti mukaan ja livohkaan. Pakokonetta ei haamujengi viitsi pelastaa, sillä ohjelmanumeroa on vielä jäljellä. Sinralla logistiikka pelaa vikkelään ja presidentin pojan Rufuksen nimitys uudeksi satelliittihelvetin pääperkeleeksi on jo viittavaillen valmis. Cloud ei ilmeisesti ole mitkarin ainoa tavoiteltu twinkki, kun äijän kuteet on naishyenojen toimesta raavittu 1000 osaan. Kukkotappeluna Cloud ja Rufus lavastaa Top 10 anime-fightin pystyyn. Tässä on meidän Jyri! Vie nyt se koira mukaan, hei! Piskin lisäksi perheen överirikkaalla Rufuksella on niin paljon fyrkkaa, että viskelee mummon markkoja ilmaan kuin roskaa, joka tekee koko vai paluadeista laserpiimuja. Kahina päättyy päättämättömään tasuriin ja molemmat jatkavat eri suuntiin. Toinen ylös ja toinen alas. Toisaalla on Ehritin ja Barretin eli Barretin ja Ehritin hissikornerissa saatu perään öljypohjasta tykkitorniin aseistettu maailmanlopun arsenaali. Pian on vastarintaliike helvetin punttijulli, kukkakauppias ja labrarotta koira piiritetty, mutta Uber-kyyti saapuu ratsuväkineen juuri ajoissa mukiloimaan impotentit sotilaat kanveesiin. Nyt vapauden tiellä on vain yksi sotilas. Kohtalon plot armorien avustuksella myös tien päässä.
Sephiroth tosin häviää jälleen kuin pieru Saharaan ja peli oli siinä. Kiitos oikein paljon katsomisesta ja paskan vitut. Planeetan haamut sekoaa Sephirothista täysin ja Sephiroth on ottanut niistä jotenkin otteen, kun asioita on menty muuttamaan jo niin radikaalilla kädellä, että se käsittää tämän hetken mitkarin jo koko maailmankaikkeuden aikajatkumona, risteymänä. Minkä takia tän musakin pitää saada joka paikka? Sephiroth kutsuu porukan kylään tuon puoleiseen ja mitä ikinä portaalin takana siintää, tulisi se muuttamaan kaiken käsityksen tulevasta. Kyllä sä voit lähteä, jos sä haluat. Ei, mä haluan ehdottomasti nähdä tämän sekoilun loppuun asti. Kato, tää saattaa muuttua vielä vaikka kuinka immersiiviseksi. Ensimmäisenä kysymyksenä on tietenkin, että Mitä tää nyt on vittu vastaa? ja toisekseen, miten helvetissä tähän on päädytty? Onko kaikki tämä vain tekotaiteellista paskaa, jolla yritetään saada alkuperäisen tapahtumien mitkarin tuikitavallinen kaupungista vapauteenpako eeppiseen kliimaksiin, joka ei jätä kuin 100 kysymystä ja 0 vastausta? Mikä helvetin takia te sitten lähdette yrittämään tämmöistä mahdotonta tehtävää? Vastauksia ei kuitenkaan tarvita, kun ne ovat jo suoraan esille levitetty. Vetäkäähän voliohatut kireälle päähän ja toivottakaa itsenne tervetulleeksi Fint of Viiden corneriin, sillä nyt sukelletaan diippeihin vesiin, mutta pidetään tämä TLDR-diipin pituisena pakettina ennen kuin aivot heittää 180 astetta ympäri yhtään enempää. Remaken selittäen leijonan osan asioistaan salakavallasti tai ei ollenkaan, tekevät ne niistä pääosin teorioita eli pahoittelut asiavirheistä, jotka voivat olla yhtä hyvin täyttä pseudolätinää. Lopputulosta tuskin voi tässä kohtaa arvata kukaan muu kuin ehkä joku random jävä Twitterissä saattaa tietää. Minä en sitä tiedä, pelaajat eivät sitä tiedä, mediat eivät sitä tiedä, katsojat eivät sitä tiedä, perkele kukaan muu ei tiedä, paitsi random jävä Twitterissä. Mikä tarkoittaisi sitä, että missään tulevista väitteistä ei olisi mitään järkeä. Mutta kun niissä on. Aivan saatanasti! Suurin osa tästä kaikesta on internetistä puhkoavaa sorinaa höystettynä omilla lisäyksillä ja sillä tunnepohjalla, kenen suuhun tämä soppa on mielestäni matkalla. Mitä jos mä sanon, että remaken alku on originaalipelin loppu? Mitä jos Erit on se, joka pelaa New Game Plussaa? Mitä jos aika käsitteenä on määrätty toistavan itseään ja hyvän ja pahan on tarkoitus vääntää kättä ikuisesti? Aiemmin mainittuja ja ilmiselvimpänä observaationa planeetan portsarit pyrkivät todellakin pitämään kurssin kohdallaan, mutta törmätässä Eritin sokkotreffeillä on muija pihalla kuin lumiukko. Mutta yhteydestään lannoitteen kanssa Erit on pian kuin paisuava tietosanakirja. Että sieltä välillä tulee semmonen vastausten sekametelikuoro kyllä, että siitä ota pirukaan selvää, että kuka siellä nyt haluaisi sanoa. Miksikö planeetta haluaisi Eritin tulevan fiksummaksi? Keskuudessamme on 2 henkilöä, jotka tietävät enemmän kuin muut, Sephiroth ja Erit. Sephiroth jo ihan sen takia, ettei ole tervetullut vieras livestreamissä, tai oikeastaan yhtään missään, ja Erit on ainoa, joka kykenee lätisemään planeetan kanssa elävien listalta. Kuten tiedetään, alkuperäisen pelin lopussa Sephirothista jäi vain tietoisuus ilmaan. Miksikö? Koska planeetta ei kykene Sephirothin paskaasta jenovasialua prosessoimaan ja nyt lilluu livestreamissä niin kauan kun äijällä on edes pieni yhteyden muru tai muisto Cloudiin, sillä Cloud on osakseen Sephirothin klooni Jenovan takia ja tämän takia Cloud saa jatkuvia päänsärkyjä Sephirothista. Jenova oli juuri se jööti, joka tappoi melkein kaikki setrat eli Turun verran porukkaa ja niin poispäin. Asiaahan ei auta se, että Jenova on tehnyt samoja pahojaan kaikki 1000 vuodet. Planeetan tahto on siinä määrin ongelmallinen, että se haluaa tuhota kaiken, mitä sitä kyrpii. Sephiroth, Shinra, ihmiset, jopa Erit. Sillä Erit on katalyytti kaikkiin edellä mainittuihin. Mites sitten ne haamut? Halpa lisäys vain estämään etenemistä. Vaikka ne ovatkin tuotu remakeen todella aggressiivisena, ne ovat olleet osana Final Fantasy 7 konseptina jo alusta saakka. Planeetan ulinat ja pienet tiitipitit siellä täällä ovat olleet vain myyttistä huhua, että niitä olisi, mutta kun planeetta joutuu ottamaan isot aseet käyttöön, kun joku pelle päätti koskea aikakoneeseen, alkavat ne nousta koloistaan esiin. Ennen niitä ei nähnyt millään. Mitä helvettiä? Sephiroth jatkaa siitä, mihin Jenovan duunit ovat jääneet ja nyt korruptoi Telluksen ekosysteemeen niin paljon, että Advent Childrenissä nämä samaiset perunasekit pyörivät mitkarin yllä Sephirothin manifestoituessa 3 fyysisestä versiostaan, jotka ovat taas Sephirothin sosiaaliturvatunnuksen fyysisen ja henkisen ominaisuuksien palasia.
jotka taas syntyvät livestreamista Sephirotin tahdosta. Siis kuinka äijä pitää olla, että synnyttää 3 ihmistä pelkällä tahdonvoimalla haudasta käsi? Ei olisi vaadisasta uskonut ensinäkemältä! Sephirotilta lähtee nirri Advent Childrenissäkin 2 vuotta alkuperäisen pelin tapahtumista, jo 3. kerran eikä tosin muutenkaan ole ollut elävä sitten Nibelheimin keikan ja muistuttaa Cloudia siitä, mitä on jo saanut aikaan vapaa-ajalla äärettömässä aikaympyrässään. Toisin sanoen Advent Children elokuva vuodelta 2005 tapahtuu ennen remakeä, joka tapahtuu originaalin jälkeen, joka on remakein aikaan, joka on prequel remakeen, vaikka se on jatko-osa originaaliin. Ja vittu sä selität. Se lukee prompterista suoraan, mitä se laittaa, ei se edes tajua, mitä se puhuu. Mut kansa ei saa tietää totuutta. Remakein Sephiroth on Advent Children Sephiroth, joka tietoisuudellaan siirtyy tapahtumista toiseen. Ei aikamatkustamalla, sillä livestream on entiteetti, joka ei käsitä aikaa, joka tarkoittaa sitä, että Sephiroth on yhtä lailla vakio. Sephiroth on kontaminoinut planeetan kuin ikuinen kahvitahra ja on täten osa sitä, eli Midgarin ympärillä leijuvan aikakuplan tavoin, joka levittäytyy samaan aikaan muihin universumin kellonaikoihin, on Sephiroth tullut paluu tulevaisuuteen hengessä, muuttamaan alkuperäisen pelin tapahtumia. Sen lisäksi, että sä oot kuollut, sä oot tullut vielä hulluksikin. Se, miten Sephirothin läsnäolon remakeissa voi havata jo ensisekunneista lähtien, on kun kuoropoppoa hoilaa menemään ees taas pippeliin, minä menen helvettiin lyriikoita. Sephirothille ominainen violetin sävy näkyy usvana, saa Aerithin kujalla havahtumaan, joka esiintyy ympäriinsä ja on aivan valtoimenaan endgameissa ja ehkä paras osuus, kun Cloud yrittää kikkailla itseään takaisin Sektor 7 ja Sephiroth pyrkii tunkeutumaan Cloudin pään sisälle ja lähtemään pois Midgarista eikä koskaan tapaisi Aerithia. Määrään siis teidät lopettamaan vaiheilun heti, laittamaan flygaritsetit vetämään ja lähtemään meneen. Tai miten jo tässä vaiheessa sisältä rottentoitunut planeetta Sephirothin käsin pyrkii saamaan Cloudin pysymään unessa, jotta ei lähtisi seuraavalle pommikeikalle ja törmäisi uudestaan Aerithiin. Sammuneena olet irti realiteeteista ja voit vapaasti vaellella tuntikausia painajaisissasi. Kaikki tämä vain eurokossun hinnalla. Kaikki nämä perusvaikutukset ovat vaikuttaneet niin triviaaleihin asioihin, kuten siihen, että Cloudia ei alun perin otettu koko keikalle ja nyt on tultu siihen pisteeseen, että Sephiroth pyrkii kääntämään 5D-sakkimestaritaktiikalla Cloudin ja muut planeettaa vastaan, jotta Sephiroth vapautuisi kuolon kohtalostaan. Samalla kaiken maailman metavitsit, joita itse tulen rakastamaan yli kaiken hautaan asti, on se, että Sephiroth ei pelkästään yritä manipuloida Cloudin muistoja, vaan myös pelaajan. Henkinen kanttini on koetuksella. Olemme siis toisin sanoen kohtaloiden sekamelskassa, jossa planeetan algoritmi haluaa kunnioittaa perinteitä, eli OG-tarinaa. Jumalauta, planeetalla on Omega, joka voisi vaan imeä kaiken livestreamin mukaansa ja kette vakauttaa etsimään uutta kämppää. Sephiroth sen sijaan haluaa, että kaikki kuolee, soluttautumalla Cloudin pääkoppaan sekä tämän kautta tekemään vääriä valintoja. Hän on poikamies, bachelor. Naisia tulee omistaja ikkunoista. Hän on kova luu, hän on valintansa tehnyt. Aerith tuntee tulevaisuutensa olevan tähtiin kirjoitettu, mutta haluaa vain, että ihmiskunta elää. Joka ei tietämättömyydessään osaa pelätä sitä kahletta, joka estää meitä paiskautumasta. Sfäärien tuolle puolen meteorien lailla, kohti maailmankaikkeuden rajoja. Ja kapinoi kohtaloaan, mistä planeetta ei dikkaa, joka saa jo valmiiksi korruptoidun planeetan kääntymään jengiä vastaan Weaponin muodossa, tai oikeastaan Sephiroth saa. Taistelu tulevaisuutta vastaan, joka on juuri se aito ja alkuperäinen, mitä Sephiroth nimenomaan haluaa. Aika tyhjö portaalin toisella puolen, joka muuten näkyy jo ihka ensimmäisessä reveal-trailerissa, vastaan asettuu 3 hahmomölliä, joilla sattumalta sattuu olemaan samanlaiset liikkeet kuin Advent Childrenissä Sephirothin jäännöskolmikolla, joista syntyy hetkellisesti Bahamut, joka esiintyy myös Advent Childrenissä, ja ison karpaasin sisällä on tulevaisuuden Sephiroth kontrolloimassa koko paskaa ja tämän mällipläjäyksen tuhotessa vapauttaa Sephirothin kohtalostaan. Mikään ei ole tämän jälkeen samaa. Ei mikään. Sephiroth imee kaiken roskan meteoreineen päivineen ja manifestoituu Sephirothin airueena. Sillä oikea Sephiroth on OG-pelin tapaan edelleen jossain tulevaisuuden livestream-helvetissä, mutta tämä Sephiroth on vielä enemmän tulevaisuudessa, kun Sephirothille kasvaa jo siipikin selkää.
ollaanko vielä kärryillä? En minäkään, mutta vittu tää on siistiä. Tässä kohtaa touhutipat vaihtuu paloletkuksi, joka on kuin kuumehoore unipainajainen, jonka olemassaoloa ei voi uskoa, mutta josta ei halua herätäkään. Tähän ei enää vaan edes sanat riitä, miten paljon mahlaa voi erittyä yhdestä bossitaistelusta. Siis huomioon otettavien tekijöiden määrä on niin hävytön, että on saatettava itsensä eräänlaiseen buddhalais-sintolais-transsiin ja upottava täysin johonkin isekai-anime-psykoosiin, hoidella itsensä rasvalla ja mennä VR-lasit päässä alasti makaamaan lattialle vibraattori perseessä, jotta näistä rappiotubettajan syväanalyysisestä leijereistä ja tasoista voi pienessä kupolassa saada mitään selvää. Pahinta tässä on se, että tajutakseen tätä soopaa edes ruohonjuuritasolla pitäisi ymmärtää kaikki compilationin kontekstit, jopa sen mörrönpaska Dirge of Cerberuksen. Siis, jos edes puoletkaan näistä murto-osasta teoriasta pitää paikkansa, ja uskokaa pois näistä olisi 10 tunniksi jaariteltavaa, niin meillä on käsissä päräyttävin ja uskomattomin tarina ikinä. Ennen kuin nahka Albertti ehtii pudottaa liekehtivän pingispallon kaikkien niskaan, saa bändi stopin pelleilylle ja pysäyttämätön voima kohtaa järkähtämättömän voiman saaden Sephirotin tunkeutumaan viimeistä kertaa Cloudin pääkoppaan. Missä vitussa mä oikein oon? Mitä? Missä vitussa mä oon ja miten vittu täältä pääsee pois? Haha, etkö todellakaan tiedä missä olet? Mistä minä tiedän? Sinähän se tässä Mooses olet. Neukkarit tulevaisuudesta eskaloituu viimeiseen kaksintaisteluun, joka epäilemättä näyttää tutuhkolta skenaariolta. Ainoana anomaliana on se, että Sephiroth tuntee Cloudin Omnislashin kuin omat taskut. Ja tiedättekö mitä muuta se tarkoittaa? Sephiroth pieksee Cloudin Advent Childrenissa niin henkihieveriin saadakseen Cloudin heittämään kaikki oljenkorret peliin, Jackia myöten, eli tälläämään Omnislash-versio 5 pöytään, jotta Sephiroth kykenisi hamassa tulevaisuudessa torjumaan myös senkin. Oman elämänsä arvuuttaja heittää sellaisen aivopähkinän, joka ei välttämättä sano mitään edes seuraavassa osassa. 7 seconds till the end. Time enough for you, perhaps. But what will you do with it? Let's see. Seitsemän sekuntia ennen kuin loppu tulee varmasti. Ihan mielenvikasta, vaikka viimeinen tunti onkin sanottomaksi jättävä informaatio roskakorin tyhjennys, joka on vain täytynyt ujuttaa jollain ilveellä loppuun, sillä kaiken tämän jälkeen aukeaa, Eeritin sanoin, rajaton, kauhistuttava vapaus. Onko Jack elossa? Vai onko tapahtumat näytetty salakavalasti niin, että lopputulos on kuitenkin sama? Miksi Ruvus näkee haamuja, vaikka ei ole ollut missään tekemisissä niiden kanssa? Ellei Cloudin kautta. Pix mitä ilmeisimmin selviää hengissä, mutta miten Jessien ja Wetken, kun Jessien hanskatkin lojuvat pöydällä? Niin monta avointa kymysystä, jotka ihan aiheestakin ovat saaneet lokaa niskaan. Eikä Integrate DLCkään tule suurimpiin mystereihin todennäköisesti vastaamaan. Olisiko remakein sitten kuitenkin ollut parempi vain tällaisia käsikädessä vanhoja polkuja? Ei. On aika nähdä, mistä Final Fantasy VII on oikeasti kotoisin, sillä tätä ateriaa on pedattu aivan alusta saakka. Tulevaisuus on yhtä ontto kuin Lovelessin 5. luku, tyhjä. Kuppi voi kääntyä tästä edes miten päin vain, tai sitten mikään ei muutu, tai vastaan marssi jokin aivan täysin uusi uhka, mikä tekee tulevasta entistä mielenkiintoisemman.
toivo pelastamisesta on ystävä ja samalla vihollinen, sillä ensikerta tulee todennäköisesti olemaan entistäkin musertavampi. Jos ja kun se hetki koittaa. Minä en unohda sinua koskaan, vaikka en muistaisi omaa nimeäni. Sinä saat olla juuri se, joka sattumalta minun pelastaa meteoriitin alta. Thank you.